Niin, totta, niin, Petterin vaiheet. Mä kertoo. Näitä riittää. Niitä on ollut kyllä, joo. Pieni kommentti taustalla. Näitä riittää. Mä olen miettinyt, että ala-asteet, yläasteet, lukioon. Kaikki Petteri tyyllä, niin on ollut sinne. No niitä on kyllä juu ollut. Niitä riittää. Siis ei meillä ole millään pahalla. Gen 2 Petterin niitä vaiheita, niitä mä en muista. Gen 1 mulla on aika hyvin. Mitä? Se on savu. Tämä on savu. Kasuaalisti savua vaan pöydällä, koska miksi ei. Kato. Ui, ui, kato. Ui, ui, ui. Hämmönen meininki. Kuinka aloitat podcastin? Mitä sä ruikkaat sitä kameraa kohti? Mitä tapahtuu? Okay. Linssi vaan suoraan. Ei se... No, ei se tarttu siihen. Mutta toi näyttää jotain hyskysmerkosta. Hei, tervetuloa yömyöhän pariin. Täällä vedetään röökiä. Sitten luetaan jotain vanhoja jalluja. Petteri toi sen koko kokoelman tänne. Joo. Esko, mullakin ääni semmoinen, että olisi 30 vuotta ryypännyt, kun tosiaan ääni ihan lähtenyt. Kun ollut tässä vähän kipeänä, niin sekin sopii niin, tähän niin, tunnelmaan niin, vähän. Niin, kipeänä. Joo, kipeänä on oltu. Totta kai. Siinä on ollut tätä koronaa vähän liikenteessä. Mäkin täällä jo avaan ensimmäisen. Se on hyvä ratketa täällä Krooppikästissä. Kyllä. Joko tämä alko? Täällä heti rupes nyt kunnolla pärähteleen. Niin. Siis tämä alko jo. Mitä helvetti? Mä olen kateellinen. Mulla on ainoa mikä hyvä, niin mulla on niinku oikea pullo, mikä on saatu VIP experience. Oikealta tahoilta. Luulet, en puhua noussut päähän tämä Krooppi kästikö. No niin. Ihan no. Vippinä täällä. Nyt on kyllä niin no. Kunnon letdown. Sulla on aina energiajuoma. Missä se no on? No niin, on. No kun ai. Taas jouduttiin koko päivä taas mankeloitu noiden muksujen kanssa ympäri maailmaa. Ja sitten mä ajattelin, että nyt minä menen kauppaan. Tänään on Krooppikästit. Nyt välittömästi täytyy saada juomista, niin ei. Ei, ja sitten mä ajattelin, että mä otan tuosta oluen. No ehkä se ei ole soveliasta, jos wow. Mennään täällä. Tuota. Että, kyllä, tämä on varsin soveliasta, kuule. On karkkattu eri pulloa. Ei se kuulostaa mitään täälläkään sisällä. Aivan! Niin, tai sitten vanhanaikainen tekniikka sille hihan takana. Joo. Kukaan ei huomaa. Paperipussi. Vähän pieni kädet tärrää. Hei, jätkät, mitäs kuuluu? Kipua. Vähän ollut kipua. Vanha kasuaali aloitus. Mitä kuuluu? Kipua. Perinteinen. Pain. Kipua. Mikä on todellisempaa kuin vittu kipu? Siis pain. Kipu on. Miksi no, kipu? No gain, just pain. No gain, just pain. Only pain. Only pain. Joo. Ei vähän semmoista niinku koronan oireita taisi olla, mutta kaikki testit tehty, ei mitään. Kurkku julmatun kipeä, ääni pois, pientä yskää ja sitten semmoinen niin kuin vähän kuumenne olo. Että se ei musta ollut tässä nyt viikon verran ja vielä vähän jaksaa painaa vielä. Jos aika muuta tuntuu tosi moni on nyt niin kuin, siis oikeasti, niin kuin, ei koronas vaan kipeä siis tähän kauan muutenkin. Niin, kaiken maailman influenssa pyörii taas perinteisesti tähän aikaan. Niin sitten kun maskit on jäänyt ja muut. Niin. Aina kun tämmöinen vaihe tulee, että joku tommoinen pöpö tai kaksi lähtee pyöriin ympäriinsä, niin kaikista varmimmat paikat saada on työpaikka ja varsinkin päiväkoti. Very nice. Joo. Mikä mä lautin sinne tuodaan. Se on niinku Pokemon-kortteja tuota. Sitten mulla on tämmönen, mulla on tämmönen. Sitten ne seurustelee sitten ne mustit keskenään täysin. Ne fuusioituu. Ne luo semmoisen uuden variantin ja sitten se lähetetään taas. Ja katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Mm. Ja sitten mä tuon palkintona sen muksuille tai muksuttua meille. Ja sitten kaikki 5 sairastaa sen eri viikkoina, mikä tarkoittaa sitä, että me ollaan aika lailla niin kuin 1,5 kuukautta pois pelistä aina vuorotellen. Se on tosi jees. Ja itsekin sairastin tämän saman. No korona, mutta siis ääni oli ihan täysin pois ja semmoista keuhkolimaa. Vaan joka paikka täällä hyi. Mm. Kamalaa. Nyt rupeaa elämä voittaa ja sulkapallo taas maanantaina kyllä right. Sinne takaisin. Oi. Mutta siis aivan hirveetä. Ja sitten vielä se, että meidän nuorimmainenkin aloitti tämän ihanan paikan, nimenomaan sen päiväkodin. Että nyt meidän tämä niinku synergia on täällä muuttunut kovasti. Ja mitä se tarkoittaa myös, niin mulla on vapaa-aikaa tullut. Kyllä. Kyllä. Mitä ihmettä. Tämä, I cracked the code. Koska mä olin kipeä, tai jos mulla oli, tai jos mä nyt
saan hienosti mun vapaa-päivät solittua sillä, että Hanna on töissä ja kaikki muksut on joko eskarissa tai päiväkodissa. Se tarkoittaa, että mulla on monta tuntia päivässä aikaa vaan niin kuin pitkiä kalsareita. Se on sellainen kalsarisankarimoment. Ottaa sipsiä ja makkaraa ja nauraa televisio-ohjelmia. Sipsiä ja makkaraa. Ei mitään muuta. Ilmestyy jostain. On. Tämä sipsiä ja makkaraa oli tarkka, koska Ville... Me naurettiin sitä töissä ihan täysin. Siis mä kuuntelin, että mitä nauraa meidän uusi työntekijä töissä. Sitten tunnu kattoon ja se näytti meidän vanhaa kalsarisankarivideoa, missä Ville vetää sipsiä ja makkaraa ja nauraa niin, että sipsit lentää. Very good. Mutta joo, tämmöistä empula meillä. Alkaa helpottaa tässä nyt tämä homma. Vihdoinkin. 2 vuotta sitä on odotettu. Ja nyt... Nyt alkaa niinku hirto siellä mukaan löysenä. Wow. Aika dramaattista. Ei nyt rupee happi kulkee ja veri kulkee päällä. Mitä Siiro noin muuten? Kaveri on nyt monta päivää, mä oon Discordissa aina kattonut, että siellä on ollut FL Studio auki. Kaveri vaan siis en tiedä, vääntää siis, vanha kunno. Tulee vähän niinku jaksoittain, tällä kausijaksoittain, niinku, että innostuu tekemään vähän noita kikkailen FL Studio jotain väsynein musajuttuja, mutta mä tiedän, että taas on iskenyt semmoinen kärpäne, että jos jotain taas tekisi. Että ei sen suurempaa, että tota, aika monet illat tässä, kun on ollut kipeillä, niin tota, kikka on ollut kyllä tota, kaiken maailman pikkuprojektien parissa, että saa missä, nähdä, että näkeekö uusi, ikinä mitään päivävaloa. Mutta. Missä uusi intro krooppikästi? Mä oon sitä pyytänyt Iirolta. Aivan. Mutta sen pitäisi olla vähän saman tyylinen, mikä on niinku nyt vai? No ei ehkä vähän, ehkä tai voisin olla ei, tavallaan silleen väliin, mutta mä itse fiilaan ehkä semmoista vähän pikku hiberihob. Joku mykkäinen pätkä hiberihob. Ei varmaan paha, jos saa aikaa. Joo, mutta semmoista, ei sen mitään suurempaa. Että tota, ollut kyllä hauskaa, pääsee vähän toteuttaa taas itteensä. Mitäs Iiro, nyt kun mä niin kun tunnistan itsestäni, mulla välillä tulee, vaikka mä osaan itse, jotain FL Studio tai mitään muuta. En osaa soittaa instrumentteja. Mutta tulee semmoinen fiilis, että hei, mulla on nyt joku soundi tai biitti tai joku tämmöinen vähän niin kuin kertsin tapainen mielessä ajatus, että hei, tää kuulostaisi hyvältä, mutta kun sitä ei saa paperille, siitä ei saa mihinkään FL Studio ehkä muualle. Ja sitä on hieno lähteä kehittämään, mutta miten näissä sun projekteissa saaks sä nää usein oikeasti maaliin? Vai jääkö ne sillä lailla, että hei, mä siirrän sen tuonne kansioon, missä on nämä 30 muuta, mitkä on jäänyt vähän sillä lailla tällä lailla? Oi voi, kun olisikin vaan 30 muuta. siis yleensä se menee niin, että jos mulla tulee joku melodia, yleensä on sitten joku kertsimelodia. Ja jos se on mulla mielessä, mä saan sen siirrettyä niin kyllä siihen FL Studio-ohjelmaan ja tälleen. Mutta niin yleensä ne jää kyllä sitten kesken, koska jos mä haluan tehdä vaikka jonkun, vaikka kuvitellaan nyt vaikka 2-3 minuutin kappaleen sitten, niin tota... Helposti jää se joku alkuosuus tai joku loppuosuudet tekemättä, että se niinku projekti vähän niinku tyssää siihen, että niinku mä keksin sen päämelodian ja sitten se niinku that's it. Et se on niinku jännä. Mites? Et helposti jää sit niinku sitä pelkkää kertsiä, niinku koittaa sitä jotenkin masteroida hirveän hyväksi, sitten niinku unohtaa ne muut alueet siitä biisistä ja sitten niinku sit se vaan jää kesken. Sitten saattaa tulla joku toinen inspiraatio jostain toisesta melodiasta, että ahaa, teikin nyt uutta projektia taas. Sitten se kansio vaan täyttyy tiiäks, pikkuhiljaa. Siellä niin tulee... 150 000 erilaista keskeräistä niin kuin jotain projektia. Niin joo. Niin, se on aikamoinen. Mä olin just kysymässä, että onko Petterillä sama meininki? Mä kuuntelin just tota, mä itse totta kai kaiken eri tyyleen niin tehdään just niin musaa muuta, mutta mä käytän semmoista, mitä mä oon itse nimennyt musan oksentamiseksi. Joo. Meinaan sitä, että mä siis, jos mulla on jotain päässä, mä vaan niin kuin pistän kaikki, mitä mulla on siellä hetkellä päässä. Mä vaan niin kuin ns. Oksennan kaikki siihen niin kuin failiin. Sitten mä avaan sen vasta 2 viikon päästä uudestaan. Koska monta kertaa niin kuin sä et siinä tajuu, mikä siinä on hyvä, mikä siinä on huonoa. Se kestää oikeasti monta viikkoa. Ja saattaa olla 2 viikon päästä yhtäkkiä sä kuuntelet sen uudestaan, että tämä onkin itse asiassa todella hyvä. Tai toisinpäin. Siis toi on jännä. Se vaatii oikeasti aikaa. Et mäkin tuossa tein eilen varmaan 2-3 tuntikin peräti, tein sitten kappaletta ja ei pitänyt niinku mitään taukoa siinä välissä. Sitten tänään avasin sen uudestaan ja mä olen kuuntelut, että hetkinen, mitä helvettiä mä oikein tehnyt. Että silloin niinku, se saattoi kuulostaa siinä vaiheessa niinku ihan todella hyvältä. Sitten tänään kun mä avasin sen, että hetkinen, tämän voisikin ehkä muuttaa vähän erilaiseksi. Laittaa vaikka ton tosta, vaikka aasta, vaikka keihin tai jotain. Et, niinku, tiiäks,
Joo, joo, se vaatii oikeasti aikaa. Niin kuin, et ei se niin kuin... et tulee ehkä vähän niin kuin sokeeksi sillä, jos keskittyy tai tekee liian pitkiä sessioita. Miten niin kuin tällä. Voi milloin vaikka tekee just niin kuin vaikka useampaa projektia samaan aikaan. Että tavallaan vaikka niin kuin vaihtelee jotain tiettyjä melodioita tai mitä vaan biittiä vaikka toisiinsa. Yhtäkkiä saattaa tullakin, että viisi ideaa muodostuu yhdeksi ideaksi. Ja se onkin niin kuin ihan törkeä makea tai niin kuin upea kuulonen. Tämä on vähän sama kuin meidän sketsien kanssa. Siellä katsoo sen YouTubesta sitten, kun se on julkaissut. Hei, hetkinen, eihän tämä naurata. Hetkonen, mitä saatana? Tämä oli aivan paska. Tämä oli ihan paska. Mitä me tämä? Hetkonen. Oh. Oh, mutta onhan se komedian kanssa juuri se, että missä menee se raja, että se on vaan itselle hauskaa tai se on inside-vitsi vai onko siinä joku oikeasti punainen lanka, mikä saattaa aueta ihmisille tosi selkeästi, että hei tässä tälle vähän niin kuin nauretaan tai periaatteessa on se vitsi idea. Ehkä sama juttu biiseissäkin, että missä kohtaa on se. Kun sitten taas Iiro puhui siitä, että hänellä on tuhansia erilaisia. Ei, oikeasti jotain varmaan. Ainakin 60, olisiko vuosin saatossa kerkinut tuonne keskeneräisesti. Niin voisiko tehdä tämmöisen Bohemian Rhapsody-tyylisen ratkaisun, että otatkin 3-4 ihan täysin erilaista ja vaan tysh. Hei, siinä on sama. Iiro, oikein kunnon. Vuoden lopuksi sä pistät sen kaikki yhteen projektiin tai eksporttaat ne ja pistät sinne jonkun feidin väliin niihin biitteihin. Me pidetään sellainen sinfonia, sellainen kahden tunnin kestävä semmoinen tykitys. FL Studio Opera-tilaisuus täällä. Ai. Petteri freestylaa siihen päälle. Petteri pistää sen kaikki härskeimmät sen vetimet päälle. Se vetää sellaista abstraktia jotain liikkumista ja jotain tämmöistä. Hyvin öljytyssä asetelmassa tuolla lattialla. Mikä hyvin öljytty. En mä tiedä, mutta jotenkin tää vaatii nyt sen, että se öljyä käytetään. Tilanne vaatii öljyä. Siihen Ville rypsiöljypullo taustalla. Joo, se jotain glitteriä se öljy, tiedätkö, se vaan hohtaa jossa ja sitten Iiro tai mitä musiikista teetkään, mä en tiedä, onko se niinku, no vähän kaikenlaista. Rockia, dancea? Ei, no vähän semmoista, no se vähän vaihtelee, tai dance, EDM tyyppistä. Siis mä olisin, mitä mä olin naaroissa, sä oot mennyt kirkkomusiikkiin. Ei. Jotain gregoriaanista. Niin siis mä teen kyllä niinku ihan urkumusiikkiä, kyllä niinku, sori. Itse asiassa kurkku laulaa niihin. Joo. Mutta toihan itse asiassa toimiskin tosi hyvin, että on justiinsa tämmönen glitteri öljytty niin kuin oikein kunnon synnin perikuva. Ja sit siellä on sellainen kirkkotausta ja siellä on nämä kuoropojat ja kaikki hyvin hyveelliset aurat pään päällä. Ja sit on tulee tämmönen kontrasti siinä. Siis jos en mä ihan väärässä siinä musiikkivideo. Niin, eikö Petteri sulla ole jotain vähän tuommoista meininkiä, niin se on jossain DJ-setessä. Katsos, kuin sattukaan. Kyllä, mä olin just sanomassa, mutta mä en tiennyt, että sä tiedät tästä jotain. Joku näköjään sitä alkanut, joo. Ihan vähän järkytyi, kun mulla tuli kerran Petterin TikTok. Ai sä näet, okei. Siis TikTokissa? Siis pitääpä ei itse asiassa tullut mulle se TikTok. Tuliko se TikTokissa vastaan? Siellä. Mun kaverille Eetulle tuli sun TikTokki meidän yhteisöärissä. Se tuli yhtäkkiä siellä se etusivulle. Bram. Mä ehkä vähän Bam. Ihan vähän ehkä pikkasen järkytyisi. Mä ehkä löysin, joo. Mutta joo, sanotaanko näin, että siellä hyvin ihoa myötäilevä asu päällä. Kyllä. Ja se myötäili jostain tietystä Ville paikasta. Ville ei valehtele. Confirmen. Ah, sä puhutsit asustaan, nyt mä tajun. Joo. Se itse asiassa me saatiin ne huippukivalt. No niin. Huippukiva.fi. Aivan. Huippukiva.fi. Kaverilla on joku sponssi täällä. Mitä helvettiä? Eli siis huippukiva.fi. Senkö takia se tänne halusi tulla? Joo, yhteistyökeli. Niin siis ne oli tuotelahjoituksia heiltä ja niin tähän kirkkojuttuun, siis kirkkomusiikista. Mä oon kuunnellut kirkkomusiikki hyvin paljon, siis mä järjestän pari friendikaa klubia Lepakkomiehes Kallios. Joka kuukausi, mikä on siis uskontoteemainen teknopunkkiklubi. Eli siellä periaatteessa siellä on ristejä, siellä on vähän sitä kirkkomusiikkia, mutta se on myös niinku teknopunkkia ja muuta. Niin olen hyvin paljon kuunnellut kirkkomusiikkia sinne siis, mitä voi soittaa siellä kaiken seassa. Niin kuin, joo, just tämmöisen hardcore-punkin välissä. Niin, joo. Mitkä on niin kuin pääainekset, kun sekoitetaan ristit ja
jesset ja punkit ja kaikki keskenään. Niin. Siis sehän on hyvin pyhä, mitä me tehdään. Siellä on ehtoollista muun muassa ja siellä on ripittäytymistä. Oho, mitä mun kaveri, juokse. Mitä mun, siis mun kaveri, ketä on ollut siis tosi uskonnollisesta perheestä. Hän on niin 30 vuotta elänyt siinä kulttuurissa ja hän tietää, niin kuin miten preachataan ihmisiä niin kuin for Holy Father niin kuin meiningillä. Hallelujah. Niin, hallelujah. Hän tekee niin kuin aidosti, kun hän on tehnyt sitä aikaisemmin. Ja sitten mä oon taas se klovni, mikä on lavalla niin kuin vähisvaatteissa soitan ja annan seurakunnalle visuaalista puolta, mitä he voisivat ehtoollisen ohessa nauttia. Perhana, hey, jos se olisi tuommoista meiningiä, yeah, pitäisi olla oikeastikin kirkossa, niin ehkä tulisi käytöä joskus. Me itse pyydettiin, me haluttiin toi, mikä tää on, jotain kolehti, semmoinen pussukka, miten ne se kirkossa pystyy rahaa pistämään. Niin me pyydettiin useammalta kirkoa, että olisi voinut niinku lahjoittaa jonkun vanhaan noin saman tien, niinku, että nope. Ei, tai jotain, tiedätkö, jotain vaatteita tai jotain niinku rekvisiittaa. Ei, tämä ei tule onnistumaan. Miksköhän? Damn it, niinku, mä olin ihan varma, että olisi lähtenyt. Hei, miksköhän? Joo. Mutta kaikki niinku, hyvin satiirinen klubi, niinku, siis ei haukota ketään kenenkään uskomusta, mutta vaan niinku, pidetään hauskaa ja niinku, naurataan itsellemme. Vaan. Ihan vähän vaan. Ei siinä ole mitään, siis se on mun mielestä hyvin niinku, positiivisessa sävyssä. Joo. Onko nyt kuitenkin? On, joo, ihan sama. Sitten kun tietää, että huippukiva.fi on sponssina, niin ei se voi, niinku, ei se voi olla muut kuin, niinku, tiedätkö? Oh, nyt lähdettiin taas raiteelta. Mut joo, okei, okay, eli mä oon tulossa TikTok famiksi näköjään kohta, jos se tulee kaikille. Hyvä. 75 followers, niin tästä nousee. Kotsu on 100, niin bileet. On. Petteristä tulee kuuluisa kyllä. Joo. Vai semmoista. Vai semmoista. Mä en tiedä, mistä hyppäs tähän keskusteluun. En mäkään tiedä. Niin tästä Iiron kirkkomusiikista, joo. Miksei meillä nyt soi tässä Iiron ne biisit? Häh? Mikä on? No kun ei nyt vaan, ei ole mikään valmiina. Soita jotain, onko sulla auki joku tiedosta? Hei, me tarvitaan Iiron levyraati. Oi! Siis kun nämä on kaikki vähän tämmöisiä kämäsiä, älä nyt pistä soimaan. Voi vähän soittaa täältä, jotta... En tiedä, saadaanko me sitä... Mitenkä tähän niinku soimaan? Me voidaan kuvalla, mitä me niin, kuuluu. Jos ei se saada tähän lähetykseen oikein millään kuulua. Onko Iiro paha nakki, jos annetaan sulle tämmönen haaste, että tämän vuoden puolella yhden biisin täytyisi olla valmis alusta loppuun? Tämän vuoden puolella. Ei huono tehtävä. Meinaan, koska siellä on niin hyvän kuulosta materiaalia kuitenkin jo hyvässä alussa. Mutta toi kanssa, että mä sulle soitin tuossa Empu ennen kuin aloitettiin aloittaa, niin se oli kanssa, että mä olin ensin ihan tyytyväinen siihen, mutta taas niin kun mä tänään sitä kuuntelin, niin mä olin, että ei mitään vittua, mä oon taas tehnyt. Niin, mutta sä oot eri mielentilassa aamulla ja illalla. Joskus mulla sä oot kirkossa vähän... öljyssä ja joskus sä olet aamulla rapulassa. Mulla ja... on toi vähän niin kuin kaiken kanssa, mitä mä teen silleen. Joo, vittu, tää on hyvä juttu, mutta sitten vähän niin... ajan päästä. Ei, ikävä fiilis, kun ensin tulee inspiraatio, että jes nyt tämä melodia on hyvä ja tämä toimii ja ei vitsi, toi kuulosta hyvältä toi kertsi tuossa. Sitten seuraavana päivinä se ei kuulostakaan niin hyvältä sun korviin enää, vaikka se on ihan sama periaatteessa. Vaikka siis... muuttanut sitä mitenkään, mutta kun joku siinä ei vaan niin kuin toimi enää. Ja se kannattaa niin musta niin soitattaa kyllä aina jollekin. Siis... No, mä nyt voin vähän teille soittaa, jos... mä vähän yritän saada soittamaan se biisi, mutta... Mutta siis itse olen huomannut, että jos niinku just tekee jotain biisiä itse liikaa omassa päässään, niin se ei vaan, niinku, sä osaat liikaa omassa päässä. Sitten kannattaa soittaa niinku parille henkilölle ihan vaan sillä tavalla, että ne saa sanoa jotain. Niin siis toi on kyllä vähän silleen niinku kaiken muunkin tuommoisen luovan jutun kanssa, että saattaa niinku mullakin, etenkin valokuvien kanssa, kun niitäkin vaikka editoin, niin sitten katsoo pienen tauon jälkeen, että ei saakin, niin täällä on kaikki ihan pielessä. Joo. Näkyykö teille hei toi jakot sinne? Joo, mutta me ei vaan nyt siis saada sitä ääntä tähän podcastiin, että se on vähän... Se kuuluu vaan meille. Joo, siis jos ne soisi sun kajareista ja sä saisit sen mikin siihen jotenkin, niin sitten ehkä. No en mä sit varmaan soita. Joo. Mutta me pidetään joku Iiron levyraati jossain vaiheessa. Yes. Olisiko mitä? Tai ainakin se intro-biisi, mä vaadin sen Iiron. Joo, pitää koittaa sitä jossain välissä tehdä. Ja miettii, että millainen se olisi sitten. Joo, enköhän mä jotain saa siihen keksittää.
Mikä sun toi tekijän nimi on? Onko se vaan Irko? MC Rotta. Eikö mä ala-asteella, mikä se oli? Oli DJ Rotta oli jossain mesessä muuten. Niin se oli. DJ Rotta. Iiro oli DJ Rotta mesessä. Mitä vittua? Mistä tähän tuli? Hei, mä aloin miettiä sun lippistä. Mikä se oli Eureka? Amerika. Amerika, niin. Joo. DJ Amerika. Suoraan Amerikasta. DJ Rotta. Vanha kunnon mesenimi. Oliko se meisessä DJ Rotta? Oli. Siis joo, toi DJ Rotta oli joku juttu. Mä en tiedä, mistä se tuli. Miksi mä en muista tämmöistä? Kuvioissa. Joo. Kyllä se oli joku ihan kunnon juttu. Se oli jostain 7-luokalta eteenpäin. Oliko Empulla jotain meisen nimeä? Tai, no kun mä tai koitan jotain muistaa, että oliko nimeä. Se. Petteri oli ainakin Royal P. Niin oli Royal P, joo. Jees, edelleenkin vaan tietyssä mediossa Royal P. Mä muistan. On se Royal P, mäkin muistan. Tietyissä apeissa mä edelleenkin Royal P. Siis mä muistan Petterin ihan vallan tästä Royal P. Sä olit kauan vaan Royal P. Joo, ruhtinas P. Mä en tiedä, missä, siis oli Irkissä lähti, sen mä muistan. Irk-galleria. Siellä oli ekaa kertaa Royal P. Sitten musta tuli vaan Royal P. Joo. Vitsi, mulle tuli ihan ihmeellinen muisto Irkkalirista mieleen Petteristä. Jos sä missä no niin. Puhut sanat? Eiku, tää on, no niin. Tää on ihan hauska. Ei tää on mikään paha siis. Ei mikään paha. Tää vaan mua naurattaa vaan tää. Siihen aikaan sitten Ville oli aloittanut vissiin jo valokuvaan järkkärillä. Otti hienoja kuvia tällä yli pitkät linsit tälleen. Ja joo. Hienoja tämmösiä maisemakuvia. Sitten mä muistan, kun kerran Petteri oli lisännyt jonkun kuvan jostain kuusta. Se oli niinku pyöreä kuun kuva. Se oli ihan siis vitun tarkka. Mä olin sellainen Villen kanssa, mitä vittua, että millä kameralta on otettu. Niin. Sitten lopulta selvisi, että se oli otettu vittuun Googlesta. Mitä? Juu, mä muistan tämän. Ei. Mikä? En mä muista. Juu, siis sulla oli semmoinen pyhä. Muistatko sä, Ville? En muista. Mä muistan. Juu. Sitten sä kerrot, että ei tää. Mä joskus kerrot, että olikin Googlesta, että ei tää kummasta ottanut oikein. Mikä idea tässäkin oli? En mä tiedä. Siis kuusta. Siis ihan niin kuin täysi kuu, joo. Mä muistan vaan, kun mä kuvasin näin, että mulla oli hirveä joku muotivillitys niin kuin silloinkin. Mutta siis kun mä otin niitä kuvia, siis muistatteko se mulla oli se joku poliisin kello tai jotain. Mulla on niitä semmosia mainoskuvia, kun mä tein Irk-galleriaa. Muistatteko? Sulla oli jotain tulijuttuja kanssa, jotain liekkijuttuja sulla oli kanssa jossain. Jotain ihan näistä hämmentävää niin kuin keskenkasvusta ajatusta. Sitten mä muistan, oliko sulla jossain, mä en tiedä onko se nykyäänkin joku juttu, mutta joku huivi sidotaan tähän käteen. Eikö se oli joku juttu joskus? Se oli, Petteri, se oli punainen huivi kaulalla joskus, mä muistan. Oli varmaan. Oli Petteri kädessäkin jo ranteessa semmoinen huivi, joo. Joo. Hei, joo, itse asiassa oli. Mä muistan, mun mielestä oli vielä Vammalan Seppälästä ostettu, mikä oli siellä Torikeskuksen se yläkerras. Onko Seppälää enää missä? Ei ole. Ei varmaan. Ei. Mutta lyödäänkö vetoa, että tulee tekemään comebackin? Siis ihan varmasti. Häh? Ei varmasti tulee. Siis 10-15 ehkä ne uudelleen brändää sitä pikkuhiljaa taustalla. Yhtäkkiä ne vaan oli ihan siis varmasti. Antaa. Siis kyllä mä niinku, siis miksei? Sulla on tämmönen niinku fiil. Mut miksei? Musta olisi niinku fiksu, että 10 vuotta menee, etteikö antaa pikkusen unohtua ja sit hirveellä voimalle jonnekin kamppien liike. Sitten myötään super muuten, fashion. Kaupoista mieleen, niin muistatteko, tai no oli tämmönen joku ketju netissä, mä näin tossa yksi päivä, että mitä Jonnet ei muista, niin mikä on kadonnut siis kokonaan? Europehauset. Mietin ihan Europehauset. Aivan, se oli mitä? Paras. Mitä? Oli niin. Ihan sairaana mestoja. Joo. Random paikka siis, voi hyvä joo. Siis Tampereella aina kun mentiin, niin vittu Europehauset. Se olisi, eikö se olisi Anttila vastapäät? En mä muista näin yhtään. Se olisi kulmassa, se on alakerrassa. Mehän käytiin silloin kolmesta aina naureskelemaan niillä kamoille, mitä siellä oli. Joku, se oli ihan hämmentävää kamaa. Siis nykyään toi Cyprus on vähän samantyyppinen. Pikkusen, mutta Europehaus oli aivan niin kuin. Siellä oli aika semmoista 2 minuuttia. Kyllä mä kokeilin vähän. Huippukiva.fi ei ollutkaan, niin Euroopan haus hoiti tilanteen melkein. Mä kokeilin, oi vittu, tää on pieni tää kuva. Tässä tossa näkyy pikselit. Mä en tiedä saada, kato. Mä kysyn tosta erottaa. Kyllä vähän erottaa nyt. Tässä mä pystyn laskemaan. Tässä on joku 10 pikseliä tässä kuvassa. Ja masku ja Euroopan haus. Löytyykö täältä jotain muuta? Hetkonen, tuolla oli joku eroottinen hieronta, luki vaan tuossa Googlessa. No niin. Mutta siis hei,
Eikö Euroopan haussa, mehän muuten käytiin aina siellä, eikö siellä ollut jotain vähän semmoista tuhmaa? Mentiin Tampereelle, niin aina Euroopan haussa. Joo, se oli jotain pikkusen tuhmaa, jotain ihme huonekalu, semmoisia jotain, siis joku tuoli, mikä oli vuorottu jollain peilillä. Teikö se ihan hämmentäviä niin kuin tuotoksia? Hei joo, nyt mä muistan, joo, se oli kyllä huikea. Ja kaiken maailman muotoisia makaroneja oli ainakin. Aa, totta. Ja makaronit joo, sitten kaikkia tikkareita ja jotain. Joo. Oli vähän semmoinen hämmöinen mielestä. Tosi vähän kyllä löytyy nyt Euroopan haussista. Kato, kato, se on haluttu poistaa internetistä. 2017 on jäljelle jääneet tuotteet myydä huutokaupalla. Tää, niin vuotta vaan. Miten siitä voi olla niin vähän aikaa mukamassa? Vähintään. 500 lempäällä ideaparkki. 20 vuotta. Niin, siis tuntuu siltä. Millä nettisivu auki? Aa. Sitten tuolla lukee ylhäällä, ei turvallinen, ei suojausta. No niin, let's go. Yllätys. Toi on lause, milloin, kun sä oot baarissa ja sä löydät jonkun todella kiinnostava henkilön, ei turvallinen, ei suojausta. Let's go. I find this amazing. Good. Mitäs täällä on saippuat ja kauneus, kengät, vaatteet, bling siis bling. Mä muistan, että siellä oli kaiken maailman siellä pikkutuhmia, sellaisia jotain vitsijuttuja, mitä ostit kaverille ja silleen, hei, mittaapa tolla sinun peniksesi. Ei niin, sä et ommosta. Joo. Kaikkea tämmöistä ihme. Tai joku, tiedätkö, kumi, jonka pistät kynän päähän ja sitten se onkin joku penis. Hahaa. Kaikkea tämmöistä. Minkä maalainen firma on? Näetkö sä Iirosta siitä? Tämä sivu on kyllä ihan oikeastaan itse koinen. Sillä linkkaappa itse asiassa Petterille. Mä muuten vaan katson sieltä. Mutta onko se nettikappa kumminkin siis toiminnassa vielä? Ei kai se nyt. Ei, kun toi sivu, jos mä klikkaan niitä linkkejä, niin se ei lataa niitä kaikkia sivuja oikein kunnolla. Ja se ei oikein. Siis oispa, vittu, mä haluun tiimariin. Joo. Yksi tiimari on olemassa vielä. On. Missä se on muuten? Eikö se jossain varsinassa? Se on jossain, mä en nyt muista missä se on, mutta yksi tiimari on niin olemassa on. Vielä. Siis on vielä vai? Joo, yksi paikka. Joo, on. Missä? Nois, missä mitäs se on? Muita kaikkea tämmöisiä, niin kuin Jonnet Road ei muista. Tiimari, OG-kauppoja. No Anttila, mutta Anttila. Anttila top 10, ihan vitun 5/5. Suomen ainoa tiimari on Kouvolassa, mutta tämä uusin on vuodelta 2014. Ei, kyllä se on siellä mun mielestä vieläkin. Joo, okei. Kyllä se mun mielestä on vieläkin olemassa. Mutta siis Anttilan top 10, niin me aina sieltä Sastamalasta lähdettiin junalla isolle kirkolle, Tampereelle, Koskarin kautta johonkin. Koskarin kautta Anttilaa ja sieltä DVD-hyllille. Ja HM joka kerta. HM kyllä. Joo. Sieltä joku upea uusi liivi päälle. Ja sitten vammalla sylvällä sillä motherfuckers, vihreät farkut päälle ja ai saatana, let's go. Vitsit. Sitten semmoinen pappalippis päähän ja mitä niitä nyt oli kaikki. Mä otin niin edellä kyllä silloin. Mulla oli joku fedorakin jossain vaiheessa. Oli vai? Oli. Mitä ihmettä? Siis joo, semmoinen hattu. Juu, oli. Se oli sitä villiä emo-aikaa. Oliko sulla niin mukaan? Oli, siis semmoinen jossain vaiheessa, joo. Eikö se ole musta tai mustavalkoinen? Vähän pidemmät tuohon. Mustavalkoinen. Mä en muista, kun mulla oli hiukset joskus silleen, että mä otin noin 5 desilitraa geeliä. Sitten mä laitoin ne tuohon hiukset silleen niin kuin 45 asteen hyppyrille tonne suuntaan. Ja en mä tiedä, joskus mä muistan, että mulla oli semmoinen hemmetin hattu. Siis kova. Joo. En ikinä pystyisi pistämään nyt nykyään päähän semmoista. Tai en pystyisi rokkaamaan sitä samalla tavalla. Niitä ei myydäkään varmaan. Niin, ei varmaan. Ei varma. Nyt mä muistan jo hämärästi, että Villen Fedora. Siis kun Fedora jakso. Joo, vaihe elämässä. Fedora time. Ai että, siis jälleen kerran, kun olisi aikakone, päästä siihen Villen pään sisään, kun se on katsonut sitä Fedoraa sillai. Tämä this is it. Siis jumalaa, haluaisin itsekin tietää. Mä oikeesti, minä mun päässä. Tukka pääsee. Mä etin teille kuvan oikeesti. Mä etin kuva. Onko jossain Irkka-galleriassa vielä? Onko galleria vielä vai? On. Mutta siis te voitte tässä välissä nyt höpistä jotain muuta mielenkiintoista. Jonne, tein muista settiä. Mitä muita kauppoja? Mitä muita kauppoja ei enää ole? Seppälä tiimari, Euroopan House. Hetkinen.
Vammalan maailman niin kuin vähäisimmistä vaatekaupoista. No se on no, vapaa valinta yksi, joo. Se on vähän niin kuin vaihtunut vaateeseen. Niin, se on vähän niin kuin silloin kun käytiin ostamaan näitä oikein kunnon kamoja, niin Pepperihän oli se paikka, mistä haettiin. Karl Kanit. Mikä Pepper? Hetkonen. Mick Mac oli kanssa toinen. Mick Mac tai Bronxin jokut farkut. Ai että. Oliko teillä semmoiset kunnon lököfarkut missään vaiheessa? Oli. Jossain vaiheessa joo. Joo, joo. Oli jo. Mä en muista minkä kokoiset ne oli, mutta siis vitsi, että piti laittaa oikeasti vyö kireelle. Että ne pysyy edes mun jalassa. Oliko se matalalla? Siis sehän piti olla silleen, että siis joo, joo, perse sille, että, on niin kuin... Joo, joo, perse vilkkuu silleen, että bokserit vaan tiedäkö vilkkuu, tiedäkö. Se oli tärkeää. Ja eikö se vyö ollut silloin hirveä juttu? Mikä sun vyö on? Siis niin kuin, että se oli se Mick Macin vyö, että se vyö niin kuin kertoi susta. Joo, joo. Siis joo, joo. Paljon. Se oli käytännössä persoon. Jättää roikkuun sillä lailla, että tuli sieltä. Totta muuten, joo. Niin pitikin muuten, joo. Tuosta sivusta sillä lailla, että se niinku vaan... Joo. Nyt löyty. Nyt löyty. Just toi. Ei saatana. Ei no, vittu. Kuva tänne. Ei. Kyllä sen teillä pitäisi olla näkyvissä siinä. Ei mulla ei, ei näy. Ei näy. Ei näy. Ei näy mitään. Mun pitää varmaan jakaa se uudestaan. Tänne ihan se sekka. Kuva. Ihan sekka. Tosta. Noin. Valmistautukaa. Nyt. Sitten otetaan. Uskaltaako painaa? Hetkinen. Ei nyt näkyy Iiro. Mikä vittu tää on? Haloo? Noni. Noni. Nyt pitäis ruudun näkyä. Siellä. Tää. Ottakaa nyt ei vielä katsojat näe. Onko tuo sama mies? Siinä se on. Siinä se on Fedora ja Iiro. Mä en tiedä muista. Kyllähän mä ton Fedoran voi allekirjoittaa ihan hyvin. Ah, it's it. Joo joo, siis toi on semmonen niin kuin ruutuliivi, semmonen villapaita liivi. Sitten siellä on vielä tämmöinen huikea niin kuin, niin cool. Niin hieno hattu. Onko fingerless gloves? Ja fingerless gloves. Totta kai. Hirveä emo jakso siis, kyllä nyt. Joo, mä en uskalla ihan oikeasti näyttää teille näitä muita kuvia, mitä täällä Irk-gallerissa on, mutta... Vähän voisit kyllä nyt, vähän kun voisit. Kerran sanoin. Täällä on myös... Jari! Voi jumala. Jari! Kato, 100 kiloa oikeampana. Kyllä on iloinen. Me ollaan oltu, tää on Anttilan top 10 muuten. Onko siitä kuva, kun mä oon kanssa siinä? Eikö mä oltu sattumalta siellä silloin mun mielestä? Ja sit se jako nimmareita. Kyllä, me haettiin Jarin nimmarit. Anttila top 10 muistot. Hei kaikki ihanat fanini Jari Sillanpää. Kuinka hyvä. Ai. Voi niitä aikoja. Oh my god. Mutta onko teillä mitään semmoisia niin kuin tyylikokeiluja, mitä te niin kuin muistelette semmoisella, kun tulee semmoinen pieni tiekkä, semmoinen lämpö tonne selkään, tonne niskaan tulee vähän semmoinen todella lämmin olo ja vähän niin kuin tiekkä alkaa otsasta semmoiset hikikarpalat niin kuin tulemaan. Ei. Mulla ei itselläni on edes montakin tuommoista. Musta tuntuu, että Iiro on meistä kaikista niin kuin, tavallaan... Stabiilein. Joo, siis aika niin kuin... Ei, siis mulle ei tule semmoista mieleen, mikä hirveätä myöhististä aiheuttaisi näin nopeasti. Ehkä jakso on pyyhkiytynyt sun mielestä vaan. Niin, ehkä joo. Traumaattinen hetki. Joo. Miten sinne sähkön siniset hiukset, Iiro? Silloin yksi kerta. Miten ne sähkön siniset hiukset silloin yksi kerta, muistatko? Tämä oli vitsi. Sori, mä erityisen. Ei tosiaan tule niinku kyllä mieleen, mitä ihmeempää. Miten Sempulla oli joku siellä? No siis sä puhuit otsahikikarpaloista, niin mähän peitin ne hienolla mustalla emotukalla, otsatukalla, mikä mulla oli mun mielestä ihan ajokortissanikin jossain. Ei on, ajokortissani mun mielestä on varmaan se, mutta mä en vitti sitä for obvious reasons näyttää nytten tässä. Mulla siis oli siitäkin kuva tuolla Irk-galleriassa. On. Lukioaikana mullahan oli todella hieno. Sitten jossain vaiheessa mulla oli joku vitun obsession niin kun nostattaa kans jollain keelillä niin kun sivut pystyyn. Mä en ymmärrä mikä idea. Siinä sivut oli. Sivut pystyyn. Sitten oli, tai siis silleen niin kuin, en mä vittu tiedä. What the hell? Mitä mä oon oikein ajatellut. Pitkät hiukset, mut sivut pystyyn. Sivut tänne näet, kunnon leveä. Näyttää ehkä paremmalta, kato leuka tai jotain. En mä tiedä, tämmönen perunapää muutenkin. Ja
Sitten oli se pitkä tukkavaihe ja mustahan oli kauan. Musta oli se väri, mitä piti värjätä. Ja no jossain kohtaa mä onnistuin siitäkin luopuun ja niin, siitä ottatukasta vielä sen verran. Sehän oli aivan hirveä. Siis mulla oli lukioaikana ja kun se ottatukka, mäkin on sen hikipää, niin mähän hikoosin vaan koko ajan. Ja sitten kun se hiki ei päässyt pois, kun mä olin sen sulkenut hyvin tonne, niin sehän aiheutti sen, että tää oli aivan finneillä, tää mun otta. Ja sit se oli pakko peittää ja se vaan paheni. Sellainen, saatiin sellainen kunnon noidankehä. Hyi vittu. Siis, kunnolla laavakenttä aika, siellä. Kunnon kilpeltu otsassa. Oli siis, ai että. Ja toi. Mutta katsotaas, oliko, se oli vähän semmoinen emo-tyyli. Mä taisin saada siitä, mä koitin matkia hirveästi ehkä Green Dayn laulajaa. Mä muistan, että mä oon ottanut sen kuvan ja mennyt parturiin ja sanonut, että siitä. Se on katsonut sillä lailla. So are you sure about that? Yes. Joo. Sitten se on vaan, että vittu, okei. Okay. Ihan täysin ilmainen 30 euroa ja sinne päin. Ja tästä ei ottaa maksua. Mutta siis mä muistan Empusta hyvin selkeästi sen. Se on ollut vissi 09, kun kuvattiin tämä koripalloturnausvideo. Empulla on siinä se musta semmoinen aika iso hiuspehko. Mulla jäänyt se jotenkin niinku tosi selkeästi mieleen. Se hiustyyli Empulla. Ei, mä muistan tämän musta pitkälettivaiheen, siis parhaiten Dark Magic-videolla, kun me kuvattiin Villen kanssa, ja se oli pisimmillään siinä kohtaa, ja aivan vitullinen juurikasvu, aivan saatanallinen, se vaan hyökkäsi sieltä, ja ja sitten sen tarkoitus, kun mullahan on ihan luotisuora tukka, sitten mä ajattelin, että siihen täytyy saada jotain, niin taas joku vaha tai keelipurkki, ja vaan puristelet sen semmoiseksi aivan vittu kunnon sekamelskaksi. Se oli siis hyvä. Mikä sen kanavan nimi oli? Se oli E-Man Entertainment. Dark Magic Vol. 2. Ja mä muistan, kun me puistossa hinkattiin sitä vittu alkua. Ja Petteri on muuten yhdellä videolla. Petteri on yhdellä videolla, kun mä teen sulle yhden tempun siinä. Ja mulla on se musta emotukka siinä. Hei, mä muistan. Oliko se, kun mä sain jonkun ihan pilluhalvauksen siinä kohtaa? Kun mikä oli? Joo. Pilluhalvaus. Halvaus oli. Aivan. Nyt äkkiä katsomaan se. Mä tiedän, onko se englanniksi. Pussy stroke. Se kääntyi englanniksi vaivatta. Joo, just tämä. Nyt video auki. Oh. Kattokaa tuota tukkaa. Siellä on finnejä. Siellä alla siis. Dark Magic Episode 2 nyt lähtee. Tää vittu alku. Ja sitten tää sankarin kävely sinne sillan alle. Tää on maailman pisin alku. Aivan vitun pitkä. Mä en tiedä mitä tässä aivan saatanan pimeässä tullaan. Hyi saakeli. Joku ihan kuumotusmeininki tässä. Hyi saakeli. Joo, tässä on Empun se emotukkavaihe. Mutta ei tää... Toimista netti emotukka, täällä. Mutta mä olin leikannut mun tuka. Se oli pitkä tuossa puistossa ja sit mä olin leikannut sen. Mutta en ollut leikannut mihinkään hyvään suuntaan kyllä, täytyy sanoa. Tää siis, tää on niin vanha. Kattokaa tuota. Voi toistaa. Näytäs muuten temppu. Kato nyt noita poskia. Näytäs se temppu. Joo. Dark Magic Episode 2. Tämä temppu. Noniin. Tää oli hieno. Tän kun heittää baarissa ihan vaan randomisti jollekin, niin vittu tippuu sitten leukaan lattiaan. Ei pelkästään tukan takia. Dark Magic Episode Dark 2. Magic. Tämä on edelleen kyllä näyttävä temppu. Ei siinä. Amazing. 2009. Very good. Osaako se vetotempu? Osaa. Siis totta kai. Ei se Empu opetti tämän jopa tiedä, minulle. Ei, onko se niin helppo vai? Se vaatii mielen lujuutta. Niin. Mulla ei opetettu, mutta mä en tiedä, miten se kyllä niin taiota. Se vaatii siinä rautaisia joku... hermoja. Muistaaks sä, mikä gimmick siinä on, Iiro? Mä ääneen sanoa, jos ei no saa. Ei välttämättä, mutta, niin, mutta kyllä sä oot kyllä kertonut sillä lailla pääpiirteitä. Se on ehkä taikuudessa hienoin gimmikki kertomatta. Se on niin näppärä. Vitsikö mä en se muista, niin mikä helppo, sen nimi oli. Se on niin kliini, sä voit lopettaa temput täysin vaan niin kuin vapaasti. Kaikki voi tutkia käytännössä melkein minkä vaan. Mutta samaten ihan kätevä tommonen joku baaritemppu. Sulla on kyllä se, mikä on videokin YouTubessa, tää kolikko ja lasi juttu. Sitä mä en ole tehnyt loppupeleissä niin hirveästi muuta kuin just siinä videolla. Mutta se on kanssa niinku ovela. On.
Minkä sä teet mulle silloin? No se on se tavallaan niin kuin helppo. Siinä videolla oli korttitemppu taas. Sen nimi on World's Greatest Magic Trick. Se löytyy ihan suoraan tubesta kaikki. Siinä vaihtuu se kortti väriä, minkä sä valkkasit. Eli kaikki muut oli punaisia, mutta se muuttui siniseksi. Sitten me tehtiin se uudestaan. Ja mä pistin sen äskösen kortin siihen sun pöydälle eteen. Ja otettiin toinen kortti pakasta. Ja sitten sen piti muuttua siniseksi. Mutta kävikin niin, että ei ollut mitään uusia sinisiä kortteja, ja se kortti, mikä oli ollut pöydällä koko ajan, niin se oli muuttunut siksi kortiksi, minkä sä valkkasit uudestaan. Joo, niin olikin. Voidaanko koko podcasti vaan puhua siitä, miten tehdään taikatemppuja, koska kaikki pystyy niin hyvin kuvittelemaan. Mullakin ne apinat. Se apina löi tälleen näin. Sit mä otin sen kortin. Ja sit kun sinä näet, että sit se vaihto väriä. Tuonne noin ja noin. Voi joo. No ei. No. Jotenkin meni ihan ohi itselläkin. Nyt tämä temppu. Mutta huikeeta muistoja kyllä. Kyllä, no. Kyllä. Mitäs? Mikä oli Petterin suosikkivaihe? Niin, totta, niin, nyt Petterin kato. Vaiheet. Mä kertoin. Näitä riittää. Niitä on ollut kyllä, joo. Vittu. Pieni kommentti taustalla. Näitä riittää. Mä olen miettinyt alastat yläaste lukioon. Kaikki vetteri tyyllä, niin on tullut sinne. No niitä on kyllä juu ollut. Niitä riittää. Siis ei meillä kyllä pahalla. Ihan vaan totes. Täällä meillä on potilas. Niin lähdetään liikkeelle. Vuodesta 91. Oliko meillä, kuinka monta tuntia meillä oli tässä aikaa puhua? Ota se tunnistuspeli, missä me niitä Pokemoneita tunnistettiin. Tunnista Petterin kaikki tyylit varjokuvista. Varmaan vuosi. Nimeä. First jakso. First gen ja kaksi. Joo, mä en pistä gen kakkosen Petterin niitä vaiheita. Niitä mä en muista. Gen ykkösen mulla ei, aika hyvin. Joo, ne gen ykkösen Petterin vaiheet on mulla vielä ihan muistissa. Se 150. Ne 150. Mut sitten gen kakkonen vähän menee ohi. Oi, ja yhden tyylin sai vaan laivalta, jos osallistui special occasionin. Kopioit tyyli. Kopioit tyyli. Jokaiselle jotain. Mut ei. Ai ai. Niin, kiki. Vittu mikä hiki. Mut ei mulla siis mitään semmoista tyyliä, mitä mä kuin häpeisin, ei oo. No ei tietenkään, eikä voikaan olla. Eikä siis, mä en muista tarkkaan. Se kuuluu niihin vaiheisiin. Niin ja siis... niin kuin oikeasti häpeä, niin kyllä sitä ehkä pitää osata nauraa itsellekin. Silleen, tai siis niin kuin, ei muakaan nyt silleen hävetä, että me ollaan ollut Fedora päässä. Se kuuluu. No. Kaikilla meillä on... No okei. Okay. Voi vittu, mä yritin tehdä jotain wholesome puhetta pitää tässä. Mutta Petteri tuomitsi saman tien. No. Jatka vaan. Niin siis no, tarkoitan, että... No joo, ihan sama. Meillä kaikilla on ollut näitä vaiheita, mitä ehkä jotenkin... Mutta ne pitää silleen niin kuin ouna. Niin, yes, niin kuin ei siis, ja sunkin se hattu, niin tavallaan sehän oli myös niin kuin ihan siis... Niin sehän oli ihan perseestä. Ei. Mä tiedän, Petteri, ei. Kyllä, mitä sä olit sanomassa. Kun esimerkiksi ihan siis niin kuin jukkut... siis muutkin käytti sitä hattua. Ei se ole mikään sellainen, vaan että sä olet niin kuin napannut jostain, vaan se oli ihan siis muodissa mun mielestä silloin. Tämä ei voi olla kuulematta semmoinen, että autetaan kaverin. Mä yritän nyt niinku kesyttää tämän jutun jotenkin. Muut pitää jäniksen vuoden, niin mä pidän Fedoran vuoden. Fedoran vuosi. Se oli se Fedoran vuosi. No ei. Okay. Ai, ai, ai. Mut jatka vaan niistä sun vaiheista. Joo. Vaiheista. Mitä te muistatte niistä vaiheista? Siis ei mun niinku siis, mä muistan vaan tietty just niinku nää huivit sanoitte. Sitten yhdessä kohtaa mulla oli, no mä käytin kravaattiin, mutta se oli just tää joku Avril Lavigne vaihe tai Green Day vaihe. Green Day. Mä katsoin kans Green Day vaihe, joo. Joo. Totta joo, silloin meidän nuoruudessa se oli kyllä kova. Mutta jotenkin musta tuntuu, että mun vaiheet liittyy enemmänkin mun hiuksiin. Niinku, miten mä värjäsin, niin hetkinen, miten, mun mielestä se oli ehkä se isompi. Voit sä näyttää sun... No mulla on hiuksia nyt, vilatossa hiuksia. Mä muistan semmoiset, että oli vähän niin kuin, oli mustat hiukset, niissä oli jotain semmoista vähän oranssia tai punertavaa väriä, oli pystyssä. Joo. Sitten sä käytit semmoista mustaa liiviä. Sitten sulla oli semmoinen raita. Sulla oli semmoinen joku oranssi raita tossa, se oli aina silleen pystyssä tolleen ajan.
Jos mulla oli se kans tää emo-vaihe tavallaan, kun mulla oli vähän pitempi mustaa, sit mä olin niinku värnynyt nää niinku, mitkä tässä... Pulisongit. Pulisongit, piikit. Joo, vaaleiksi. Täällä mulla oli kaksi joku sellaiset vaaleet töyhtöä. Ja sulla oli takaa vähän sellainen pidempi. Tähän sellainen vähän. Joo, sulla oli tää harajuku. Harajuku, näistä joo. Niinku Japani kausi. Aha, semmoninkin oli. Joo, joo. Eikö se oli joku tämmönen niinku pre-K-pop, niinku K-pop siis K-pop. Sä olit edellä kirjoittaa taas. K-pop, koreapop. Nyt siihen on vaan vaihtanut se kirja. Nyt siinä on kommikirja. No niin. Mutta mä muistan, että Petterillä on ollut Madonna vai? Joo. Oh. Ei se ole mikään vai. Madonna-psykoosi. Se on sun elämäntyyli, saatana. Siis, mut silloin, mut mikä se oli se albumi, mitä sä popitit ihan saatanasti? Siis mä muistan aina, siis tota... Kuka sitten? Mun mielestä puhuin tästä Härmän Sakarin kanssa taisi olla. Mm. Okei. Okay. Siis kaikki katsojat varmasti tietää. Siis ei kun tää, kun mä pidin siis paljon aamunavauksia lukiossa. Niin aina kun mun äänää, kun tulee sieltä, niin kun sehän oli kahden, että no nyt tulee sitä Madonnaa taas vittu kohti. Ja niin kuin vittu kohta. Kuule, hei täällä Petteri. No niin, here we go. Taasko pitää tanssia. Here we go again. Expressions. Ai niin vittu, aamunavaukset. Joo. Se oli kova juttu. Mutta mulla on siis Madonna alttari. Näettekö te sitä alttaria? Te ette varmasti käyneet enää muualla varmasti. Hei, nyt jotenkin hämärä muistikuva kyllä. Siis kun mä... Tää kuulostaa jotenkin nyt siis mulla on Madonna alttari, siis ihan oikeesti. Tuolla menee oikeesti. Siis hylly, missä oli siis niin kuin kaikki mun, mitä mä ostan levyt ja sääs joku elämänkertakirja tai vitun julisteita, kynttilöitä, semmonen kunnon niin kuin palvonta-alttari. Mut joo, mä olin lievästi fani. No niin, Petteri, Petteri, nyt sun pitää todistaa, että sä oot Madonna fani. Mikä on kaikkien aikojen Madonnan myydyin single? Single? Tää on ehkä vähän yllättävä vastaus. What? Jos tämän tiedät, niin aika kova. Se ei ole mikään kaikista soitetuin. Tai siis like sillä, että mä tunnen. No mä olisin vielä Like a Virgin tai Vogue, mutta ne on tunnetuimpia, mutta se myydyin. Ei ole kumpikaan noista. Niin mä kun myydyin. Oh. Single. Mm. Music. Ei, en mä tiedä. Se on vuodet 85 Into the Groove. Tai Into the Groove. Niin kuin se olisi elokuva soundtrackilla. Joo, totta. Se, Seeking for Susan. Myydyin. Vähän yllättävää ehkä mun mielestä. Niin se on, joo, okei. Okay. En mä olisi arvonnut kyllä niin kuin top 10, mutta joo. Hyvä biisi kyllä se on. Into the crew. Mutta mikä se oli se yksi albumi, mikä mäkin muistan sen niinku todella hyvin. Silloin kun sillä alkoi tulee vähän semmoista jytää. Sitten oli se... Se oli jotain 2000-luvun... Ootas, mikä hemmeti? Se on silloin varmaan viimeksi... Siinä on Hang Up. Varmaan. Joo, se vitsi silloin soi Madonna. Confessions on the Dance Floor. 2005 niin julkaistu. Niin olikin. Mm-hmm. Tämä on ihana podcasti, tämä on ihan parasta. Ai nyt päästiin, nytkö tämä on kiva? Nyt tämä on kiva, puhutaan lisää. Mutta hei, jos tuo 05, niin se on ollut sitten just yläaste. Eiku? Se on se. Milloin me ollaan seiskalle menty? Me oltiin silloin 14 V-epäät. Onko se ollut 7-luokalla sitten 2005? Kyllä, silloin se... Joo. 14-15, kun me oltiin. Joo, silloin joo. Se Petterin kaappi räjähti. Sitten räjähti, kuule, ikkunat vaan lensi ja vittu. Tultiin joka... Sirpaleet lensi joka paikassa, semmoinen hyvä, kun aalto tuli. Sitten ei vittu, pidättää tää Madonna, jumalauta. Apua. Nyt lähtee. Kävikö Petteri silloin Madonnan keikalla, kun se oli Suomessa? Jätkäsaaressa, joo, kävi. Olit, joo, totta kai. Joo. Joo, mä olin siis mun kaverin kanssa silloin siellä, niin mä muistan, kun oltiin yleisössä ja se tuvali kääntyy, tiedätkö, silloin, että niin on siis sellaisen kepin kanssa ihmiset huutaa vaan, niin mun mennessä oikeasti meni jalat alta. Petteri roudas mua, ja en mä tiedä, oliko kai Iirokin oli, mutta se roudas meitä kyllä keikoille siis. Joo, mehän käytiin. Me käytiin Anastasian keikalla. Olette sitä mukaan siellä? Eikö, hei, joo, siellä mä en ole ollut. Mä olin ainakin siellä, muistaakseni, ja sitten me oltiin Kylie Minogue keikalla. Joo, totta. Ja Pet Shop Boys. Pet Shop Boys. Sitä mä fanitan itsekin. Pet Shop Boys oli tuo, se on jäähallilla. Niillä on moni hyvin biisejä. Joo, oli. Se oli jäähallilla, koska nämä muut oli hartali silloin. Joo. Sitten, ja Kylie Minogue, silläkin on kyllä vittu hyviä biisejä oikeasti. On. Joo, joo, joo. Hyvä esiin, siis lavashow varsinkin, niin kuin ihan tajuttavan makea. Joo, silloin käytiin kyllä.
Mä oon aika huono käymään itse keikoilla siis. Mistä sä nyt eikö mä noudattaa tää, niin kun sanoit, että mä oon vienyt teit keikoille, niin tää niin kuin luettelo. Niin Kylie Minogue, Petra Pohjassa. Like, Anastasia. Anastasia, niin kuin, ei yhtään niin kuin Metallica tai ACDC. No ei, mutta kyllähän me käytiin The Prodigin keikallakin. Joo. Niitä kävitti silloin, joo. Joo, joo. Hetkinen Iiron kanssa, kun me siellä olimme. Joo, me oltiin silloin siellä. Mm-hmm. Olkaa hyvä vaan. Jumalauta. Niin, Petteriko sen hommas muuten? Mä ostin ne futteille. Jumalauta. Siis, se oli, siis, oli varmaan hyvä. Se oli mä en oikeasti päässyt näkemään sitä. Se hemmetin Keith Flint kuoli. Et sä voi sanoa noin. No ei, mutta kun siis, mä haluan nähdä sen livenä, nyt ne ei näitä keikkoja. Mä oon ikuisesti kiitollinen sinulle, Petteri, siitä, että mä pääsin sinne. Oliko koska, hyvä keikka? Koska se oli ihan saatanan hyvä keikka. Se oli ihan maailman paras keikka oikeesti. Eikö se ollut ihan vitosti väkeäkin siellä? Oli. Siis se jäähalli, eikö se ollut jäähallissa? Mieti, joo. Petteri, smack my bitch up. Just sitä ennen. Se koko hemmetin, se oli täynnä väkeä. Kaikki meni matalaksi siellä. Sitko se huutaa, se smack my bitch up. Kaikki hyppää ylös. Ja ihan siis koko halli vaan räjähti. Itoi kuulostaa oikein ihan. Se oli paras keikka ei ikinä, kuulosti ihan niin hyvältä, missä mä oon ollut, no. Petteri. Koska mä oon muutenkin siis The Prodigy-fani. Jos joku pitäisi mainita vanha kunno Fire Starter, niin ihan vitu jees. Niin sun toi Breathe. Sieltä Nikki. Mä en ole tajunnut, että se Nikki tulee siitä. Kyllä, kyllä. Vittu brain fuck. En mä oon miettinyt koskaan. Siis edelleen. Niin Firestarter, sun toi Nikki kyllä, silloin. Juu. Niin se on Irkalleri ja Nikki Firestarter. Makes sense. Prodigista. Makes total sense. Edelleen okay. Viikoittain kuuntelen salilla. Mm. Okei. Okay. Joo. Siellä, se on hyvä siihen. Siellä on kaikkea tuommoista kunnon meininkiä niissä biiseissä. Niin. Ja se ysäri tavarva, just niin TK ekat levyt. Törkeän kovaa kamaa. Oh. Vitsi. Mutta vittu, kun meni kuolemaan Flint. Kuoli vaan. Ei, nyt ei Petteri enää pääse. Mutta siis kyllähän ne niinku tavallaan jatkaa, siis tosi ikävä juttu, että eikö siinä ollut vielä jotain niinku itse tuhoa. Joo, mun mielestä, joo siis eikö se ole pitkää? Jotain mielenterveysvaikeuksia sillä laulajalla. Mutta siis ilmeisesti kuitenkin jollain tavalla jatkaa vielä okay. Se bändi, mutta niillä tulee aika harvoin niinku tulee mitään uutta musaa. Ja en mä niinku, ehkä niihin uusimpiin levyihin on niin päässyt sisälle, mutta se vanha tuotanto. Niin se Keith oli se hahmo periaatteessa. Niin, se oli semmoinen vokalisti. Niin, vähän niin kuin kasvot. Niin just kasvot tavallaan, mikä niin kuin teki siitä, mitä se on monesti. Joo. Sitten se Liam, joku, mä en muista mikä se nimi on, se niin kuin tekee niin musat. Sitten oli semmoinen joku tumma kaveri kanssa siinä, jolla oli rastat muistaakseni. Joo, eikö se ollut sillä, että se Keith hän ei siis keikoilla mun mielestä siis jos haluat, että sehän ei paljon jos laula mitään, vaan se vaan siis hyppii. Siis joo, se hyppii ja riehuu. Huutaa jotain ja niin kuin kaikki muut tekee niin kuin sen niin kuin musiikissa ja vaan niin kuin kyllähän se siinä Firestarterissa ja Breathissä kai se on ne vokaalit vetänyt. Joo, taitaa olla, mutta keikollakaan ymmärsin, että niin kuin, en mä, että oliko siellä siinä average keikalla siellä siis Helsingin. Tarkoitat, että kun mä olen paras keikka ikinä. Niin, just siinä keikalla. Niin lauloiko se siellä paljon sitten? Kyllähän ne mölisee siellä lavalla kaikki. No puhutaan jostain muusta kuin tästä Prodigyn keikasta. Hei, tylsä uudesta musiikista puheen ollen. Jo myös kuollut kaveri. Sellainen, en tiedä, tiedättekö, mutta Queen julkaisee uutta musiikkia. Mitä? Ja Freddie Mercury laulaa siinä vanhoista tallenteista, missä Freddie on ollut vielä äänenä, niin nyt tulee biisi ulos. Mä olen aivan kans apinoina siinä, koska sen jälkeen, kun Bohemian Rhapsody-elokuvan olen kattonut, niin mä oon lukuttanut Queenia kanssa sitten pikkasen huolella. Se oli kyllä se ihan hyvä. Hyvä. Jumalauti. Kyllä. Tämä on hyvä asia. Mutta onko toi nyt sitten niin? Kyllä mä vaan toivon, että jos se on sitä just aikaa ennen Fredin poismenoa, koska se totta kai rupesi olemaan kunto sen verran huono, että äänikään ei ollut ihan siellä ykkösnuotissa enää, niin. No, mutta silti nostalgista kuulla. Ihan kiva juttu. Mutta koska se on äänitetty se biisi? Onko se niinku, siis äänitetty just niinku ennen hänen kuolemaansa vai niinku, onko se vanhempi biisi? Ilmeisesti tässä käsityksessä mä luin siitä uutisen siis vaan nopeasti tuossa päivä pari sitten.
Joo, mäkin näin sen otsikon vaan niin julkaisee nyt ekaa kertaa, niin kuin, missä on Fredin ääni vielä niin kuin kyllä. Jäljellä. Tuo on vähän sillä ehkä puikoisu. Kuitenkin, en mä tiedä, mun mielestä ehkä vähän kaksipiippainen juttu. Totta kai kivaa, että tämmöinen julkaisu tulee. Mutta siis toi kuulostaa jotenkin siltä, että tiedätkö, hei, otetaan täältä pöytälaatikosta tämä vähän huono, tai niin kuin tämä biisi, mikä ei ole levylle päätynyt. Ja niin. No vähän nyt. Se olikin itse asiassa, siinä mainittiin, että nämä on ollut tämmöisiä, mitkä täällä. oli mahdollista. Niin, no siinä tulee vähän tämmöinen. Ja sitten se, että kuitenkin ei tietenkään voi mitenkään mainetta sillä lailla pilata, mutta kun on hyviä biisejä tehnyt aikaisemmin, niin miksi sitten välttämättä, tai en mä tiedä, tiedätte ehkä mitä mä haen takaa. Että joo, mä sitten, ymmärrän. Niin. Eikös Michael Jacksoniltakin tullut levy sen jälkeen, kun hän kuoli? Joo. Joo. Eikö ollut kanssa jotain niin kuin biisejä, mitkä oli tehty, mutta ne ei valmistunut, mutta sitten joku... Mutta nyt taas hypäspä ajatus. Eihän siis jossain joku ääni tämmöinen tekniikko oli tutkinut, se uusi Michael Jacksonin levy, mikä tuli silloin joskus vuosi sitten, sen jälkeen kun se oli kuollut, että se ei kuulemma itse edes laulaisi siinä, vaan se on joku siis joku ääninäyttelijä, ketä osaa imitoida sitä. Joo, mä luin ihan saman Weekendi. Mulle tulee Weekendi aina mieleen. Se pystyy tekemään kyllä semmoisen Michael Jackson äänen, kun sehän on hyvin, jotkut biisit on hyvin samantyyllisiä. Eihän se tee niitä maneereita eikä kiljahduksia, kääntöjä, vääntöjä eikä ihan hypi samalla lailla, mutta kuitenkin hänellä on selkeästi siellä. Kyllä se huomaa siitä ihan taustalla. Huomaa. Liikkumisesta. Ja on varmasti fanittanut, niin kuin on sanonutkin, että on ollut kova Michaelin fani. Kyllä. Ja samoin toi Prince-artisti, ketä kuoli 2014, niin sillähän on myös se holvi, siis mitä silloin jäänyt, kun sehän on tietysti siis tuhansia valmiita biisejä. Niin sen kuoleman jälkeen vähän se niin kuin Iiro, mutta ne on vaan valmiita. Niin, ne on vaan niin kuin äänitetty valmiiksi. Että se määrä, mikä siellä on musiikkiin, niin se riittäisikö, miten ne laskee, että jos se julkaisisi kerran vuodessa yhden levyn, niin se riittäisi siis satoja vuosia eteenpäin. Se, okay. Se määrä on niin järkyttävä, mitä se on tehnyt musiikkia. Hiukan kova äijä. Joo, se on ihan järkyttävä määrä, mitä siellä on niin kuin biisejä valmiina, mutta etkö julkaissut mitään? Mun on pakko sanoa, että Prince on mulle vähän semmoinen jännä hahmo, että okei, hän on tosi tuttu nimi, mutta jos pitäisi nimetä yksi biisi häneltä, niin... En mä äkä pystyisi, en ei, kyllä. Ei tulisi yhtäkään, eikin päivänä. Nyt Petteri heitä sieltä. Meillä mulla on täysin sama tilanne. Mä veikkaan, että tiette varmaan aika paljon, mutta tiette siis varmaan tietoa Princeen. Mutta nimeltä ei osaa kyllä yhtään. No Pearl for Rain nyt ainakin varmaan kaikki. Ja kaikki tiedät, mä voin siis lyödä vetoa. Joo. Kuulostaa tutulta, ja mutta mikä sanoit? Pearl Rain. En pystyisi varmaan edes hyräilemään itse. Joo, ei tuu mieleen. Joo, mä oon iso Prince-fani itse, niin... Joo. Otin vähän loukkaa. Nyt varovasti jätkät, älkää sanoko mitään. No niin, älkää sanoko mitään. Älkää sanoko mitään, nyt oikeasti varokaa sanoa. Mulla oli, nyt taas tuli näitä lukiomuistoja, niin mulla oli mut vuorattu joku kansio, muistaakseni. Oli. Prinselle. Oliko se siinä Madonna? Ja ehkä jollain muullakin vuorattu. Ei ehkä ollut. Jollain muullakin vuorattu se kansio kyllä. Siellä oli muutama Prinsen kuva ja no niin. Prins oli ihan kuva. No niin. Mutta ei ollut alttari hänelle. Hän oli vaan mun kansiossa. ei ollut Prinsen. Madonna alttarista. Oliko se sun huoneessa? Prince Files. Oli, joo. Se mun oven päällä. Jotenkin mä niinku muistan, että mä olisin nähnyt sen joskus. Kun tämä kuulostaa niin tutulta. Ehkä toi termi ei ollut vielä vakiintunut, tuo Madonna alttari. Se oli vaan ehkä joku I'm coming out -alttari, mutta... Hei, nyt jätkät, jos teidän pitäisi jollekin artistille tai jollekin ihan mille vaan henkilölle tai tyypille tehdä alttari, niin ketä se olisi? Ai saakeli. Hyvä nyt kysymys. Ai saakeli. Kuka olisi niin kuin kovin? Villellä olisi Samu Haber, mutta mä en itse sitä kyllä tiedä. Ei olisi. Mun alttari olisi se The Prodigy jäähallikeikko. Se olisi hyvä. Hyvä olisi just se keikka. Tämä on tosi paha, kun just ei mulla se, vaikka Petteri niinku mitään lempipäin ikinä ollut. Mutta nyt sun on pakko sanoa, tää on nyt aseella uhataan. Ai vitsi, siis kun mä oon niinku hirveen kaikkien kasarihittien fani kyllä joo, mutta en mä niinku fanita mitään niinku tiettyä bändiä tai mitään niinku... Se on kasarialttari. Niin mieti samaa, että kasarialttari voi niin olla ihan jees. Siis ihan mahdollista heittää joku tietty, kun ei vaan oo semmoista. Kasarialttarit varmaan. FL Studio alttari. Kun sulla olisi toi, mikä tää on tää? Never gonna give you up. Never gonna leave you. Rick Astley alttari. Rick Astley. Viitto, toi olisi mun oikein oikeesti. Jos ollaan Rick Astley alttari, niin mä tuun käymään.
sehän on oikeasti lahjakas niinku artisti. Mm. Mutta Empu, sanas ne. Empun alttarilla on se... Halo se, Helsinki. Se ja sitten se äijä, joka paljastaa niitä taikatemppuja. Ei se, se on kova äijä. Se on oikeasti kova äijä. Ai se harmaa kasvonen. Just se, milloin se naamari, joo. Sillä oli ihan fiksu idea siinä hommassa. Onko se nyt niinku se musiikkiin liittyvä? No, vai on ihan niinku, vaan kuka vaan? Varmaan musiikkiin. Joo. Onko Petterillä edelleen se Madonna? Ei, se olisi nykyään kyllä siis. Niin, mikä nykyään on? Prince. Sä oot vaihtanut. Mikä se on ajanut tähän muutokseen nyt sitten? Madonna ihan uusi jakso. Menneen talven lumia. Jota. Mulla olisi varmaan se The Prodigy sitten, jos niinku jostain artisteista pitäisi sanoa. Ei se Samu Haaberi, joka Emppu sanoi. Sunrise Avenue ei ehkä ole ihan mun niinku, se, semmoinen stadion rock ei niinku lähe itsellä ehkä. Toi on kauhean vaikea sanoa, että mikä se oikeasti olisi, koska toi on niin kuin Iirokin sanoi, että se vaihtelee se niin musiikissa paljon, niin paljon, että sitten jos sä sanot jonkun, että okei se on tää, sitten rupeat itse miettimään sitä, että hän se nyt on, että koska mä oon sitä oikeasti viimeksi kuunnellut tai tällä, en tiedä, vaikea pistää, jos oikein niin kuin alttariksi pitäisi. Eikö sä Empu kuuntele aika paljon kaikkea räppiäkin? Löytyisikö en enää. Et enää? Siis todella vähän. Että siis se on kasarin puolelle jo. Onko se Spekti-fani ollut? Empu on ollut Spekti-fani. Ootko? Ihan hetken aikaa, silloin kun tuli Mokausmehu ja nää, niin Spekti oli kova. Ei sekään. Siis silloin kun Mokausmehu tuli, niin Spekti oli kova. Ei se nykyinen, se on mennyt kans aika paljon iskelmän puolelle. Mutta toi... Nyt mä oon ruvennut kuuntelemaan taas vähän niin enemmän rockia ja vähän sitä hevin puolella musiikkia. Mä oon aggressiivista. Semmoista, siis haluaa oikein kunnon joku lenkkibiisi semmoinen, missä on vähän semmoista Rocky Balboa, kunnon voimakkaita ääniä ja kongin kolahduksia ja sit semmoista oikein meininkiä, niin joo semmoinen. Mikä voisi toimia just salilla lenkillä. Kun sit mulla menee hermot aina, kun mennään vaikka yhdessä autossa jonnekin. Sitten sieltä tulee joku, onko tämä nyt BM vai mikä tämä on? Tästä itkumusiikkia. Joo, BM on vittu. Vittu kaikki huonosti ja joku jätti ja säätänä ja annan sinulle maalauksen ja vittu sukat jalasta, niin kuin olen nekin lainannut perkeleen. Suomessa ja, kyllä tehdään aika niin, tuommoista vittu, musiikkia. Vittu, on masentavaa. Levy and the Leavings oli täydellinen siinä, että ne toi sen just semmoisen hienon. Se on. Hienon, mä samaan. Levy on todella. Ihan loistava. Sillä oli kontrasti. Tosi hilpeällä fiiliksellä, raskaita aiheita. Kyllä. Very good. Very nice. Todella hyviä biisejä. Mutta niilläkin oli semmoinen, niissä oli meininkiä. Niitä oli, kaikki oli helppo laulaa ja ne oli taitavasti tehty. Rupeet. Mun itsellä menossa just nyt niin kuin sattumat sanoit, tuonne Leevin koko kokoelman, tai tuotannon siis kuuntelu. Siis ne pitäisi kyllä ajatuksella kuunnella läpi. Niissä on hyviä tarinoita biiseissä. Meillä on porukalla kaikki. Joo, no oikeasti tosi makeet. Josta osaa, no, niinku, siis on upea sanotuksia. Jos vertaa, niin, mitä nykypäivänä sanotetaan, niin ne on niinku, todella niinku, ja monissa onkin hyvä sanoma ja tarina taustalla niissä biiseissä. Kannattaa oikeasti kuunnella ajatuksella niitä ja miettiä. Ne on kantaa ottavia, niinku, tosi tiukkaa tekstiä. On. Sano vaan. Niin, että jos se tulisi radiosta, niin kaikki olisi, että onpas kiva tämmöinen iloinen rallatus. Ja sitten just niin kuin sanoit, että siellä on hienoilla kielikuvilla ja muilla rakennettu tosi ehkä synkkäkin tarina. Joo. Ja kantaa ottava nimenomaan. Joo. Siis kun osa, itsekin on vähän semmoinen, että mä en välttämättä edes niin kuin sanoja kuuntele musiikista niin tarkkaan. Tiedätkö, että vähän niin kuin lauliskelee mukana, mutta sitten ei välttämättä edes kuuntele, tiedätkö, niitä sanoja. Niin välillä niin kuin vaatii semmoista oikein keskittymistä, että niin kuin kuuntelee, että mistä tässä niin kuin lauletaan. Niin kannattaa lukea samalla niitä. Se on itse asiassa parempi musta katsoa samalla, niin tavallaan sen kun näkee vielä se ymmärtää. Koska monta kertaa kuuntelee musiikkia, niin se on se melodia ja kaikki saattaa niin kuin häiritä sitä sanomaa. Sitten kun se lukee ihan niin kuin näin niin kuin netistä sanotukset, niin ymmärtää. Se oli tämä Take On Me-kappale. Mikä on tosi menevä. Ja siinä ei kuuntele niitä sanoja, vaan kaikki keskittyy siihen, että pystyykö mä vetämään kertsin viimeisen nuotin. Tyyli, jos sitä vetää mukana. Mutta nyt kun lähivuosina tämä kyseinen artisti, joka ei välttämättä pysty enää vetämään niin korkealla, veti live-keikkana,
Ja se veti sen, okei, selkeästi matalempaa ja ei lähdetty kikkailemaan mitään kukon kiekumisia sinne loppuun, mutta se veti sen hitaammin, se soitettiin muistaakseni akustisesti ja kaikki poras yleisössä. Että se ei ollutkaan semmoinen niin kuin let's go, god damn, biisi, vaan kaikki kuunteli sanat ja se tuotiin ihan erilaiseen muottiin, vaikka se oli sama biisi ja samat sanat ja kaikki poras, koska ne kuunteli ne sanat. Mm. Että se oli oikeasti niin kuin, se totta. On koskettava biisi. Noita siis biisejä on varmaan oikeasti aika paljonkin, missä saattaa olla kunnon niin kuin, ihan niin kuin melodia ihan erilaista, mitä ne sanat vaikka sanoo. Se on just vaikka Leivi and the Livingsin monissa kappaleissa, että siinä on saattaa olla tosi duurivoittoinen, iloinen melodia, mutta sitten se tarina ja sanat ihan niin kuin tosi karu. Mä rakastan sitä, kun tämmönen. Me siis kuunnellaan Muksujen kanssa tosi paljon Leivi and the Livingsia ja Laura, Jenna, Elinora, Aleksandra, Kamila Jurvanen biisi, niin toi, se on semmoinen, mitä noi pyytää autossa monesti. Ja kun itse tietää, mistä se laulaa, tai mistä se kertoo, että siellä on mahdollisesti tytär ei olekaan ihan sen vanhempien. Että mitäs toi alakerran Rami touhua, niin toi, ja muksut laulaa aivan täysiä mukana siellä. Että jei, tää on uudestaan, jei, lisää ja näin. Ja. Sitten joku unilauluksikin, esimerkiksi tää Nainen toiselta planeetalta. Biisi, mikä on yksi todella kaunis Leevin biisi. Ja sitten Elämäikkunan takana. Niin ai että. Oh. Tulee oikein masentava, että minkä takia pitää lähteä kouluun, miksi pitää lähteä töihin, miksi ei me voida vaan leijätellä leijaa. Ei. Faktaa. Ja nukut tähän. Menet sinne kouluun sitten ja opiskelet. Mut sit löytyy sieltä otetaan se vapaus pois. Löytyy tuotannosta aika semmoista masentavaakin settiä, vaikka just joku Pimeä tie mukavaa matkaa, niin se ei ole kauhean iloinen biisi. Aa, joo, kyllä. Siinä ei jätetä arvailuvaraa edes otsikossa. Me ollaan nyt Pimeällä tiellä. Pimeällä. Nyt löytyy. Nyt löysi. Mutta tosiaan suosittelen että autin viime vuonna siis sen projektin, että mä kuuntelin joka kuukausi jotain artistia, niin kuin nyt vanhemmasta tuotannosta uusimpaa. Joo. Okei. Okay. Niin mä oon mennyt niin kuin tässä mä oon kuunnellut Led Zeppelinin, Elton Johnin, George Michaelin, ihan vaan niin aloittaa. Beatles oli viime kesänä, siinä oli aika paljon hommi. Okay. Siis musta tuntuu, että se on tosi kehittävää, tiiäks, lähtee ihan kuuntelemaan levyjärjestelmää, niin kuin okay, kiitos Spotify, se on niin helppoa nykyään, vaan kuunnella järjestään kaikki. Se luo ihan erilaisen käsityksen myös niin kuin tietyistä bändeistä, mitä niin kuin on kuunnellut muutamia biisejä, niin... Siis, mutta toikin sanoit, että Spotifysta lähtee kuuntelemaan. Joo, se mahdollistaa, että sä voit aloittaa niin kuin koko sen sarjan kuuntelu vaikka heti, kun siellä ne melkein kaikki on. Mutta mikä fiilis on ollut ennen, että sä oot kuullut, että hei, tää on tää artisti, että mä haluaisin oikeasti kuulla tältä paljon. Sitten sä oot mennyt ostaa jonkun vinyylin, ihan vittu munkilla, josta jumalauta, täällä on se. Ja sitten sä oot vienyt sen fyysisen kopion oikein kotioon ja kaikki ne kansi. Taide, mitä siellä oli sisällä ja sanat ja kaikki. Ja sä tunsit sen levy ja sit se neula rahina vie, kun se oikein osuu siihen ja se lähtee ja tulee mielellään oikein kunnon soittimista. Ja siis siinä toi, on hiukan meininkiä. Toi on muuten niin totta. Ei nykyään ole enää sitä semmoista niinku visuaalista ja fyysistä niinku, tavallaan kokemusta musiikin kuuntelussa. Niin. Siis mäkin muistan, mullakin oli jotain levyjä, niin aina ne pläräs ne niinku pihot sieltä läpi. Katteli, siellä oli yleensä ne sanat. Ja sitten ehkä jotain muuta niin kuin kaikkea behind the scenes -meininkiä. Ja se on jännittävää. Se oli niin jännää. Ja pistää soimaan. Se on niin kuin, ja musta hienoa, että me ollaan kuitenkin se ikäisiä, että me ollaan niin kuin kasvettu tuossa. Niin, ollaan koettu se. Niin, vielä oikeasti hyvin. Mä luin jostain kun artikkelin, kun toi Thriller julkaistiin, Michael Jacksonin levy, kun aina noissa levykaupoissa ja siihen aikaan niin kuin tavallaan kuunnella sitä levyä, ekaa biisiä vähän aikaa, että haluatko sen ostaa vai eikö halua. Niin se, että siis eka biisi, I Wanna Be Starting Something, että se oli siihen aikaan niin edellä kaikkea soundia, että ihmiset oli ihan kuin pisti saakasetetaan, tiedätte sen kappaleen. Joo. Niin ihmiset oli ihan blown away, että mitä tämä on, että ikinä kuullut mitään tämmöistä soundia. Se oli vaan siihen aikaan varmaan niin uskomaton kokemus pistää luurit päälle jossain kaupassa ja olla sillä lailla, että what the fuck is this? Niin ja siis kun toi musiikin niin kun tekeminen ja se teknologia, se, että miten sitä tehdään, niin sekin on tässä niin kun viime vuosikymmeninä aika paljon mennyt eteenpäin. Joo. Niin kun just silloin, kun Michael Jackson jotakin on tullut musaa, niin se on varmasti just noin harvoin ehkä enää tulee
niin kuin semmoista fiilistä, että hei, onpas tämä nyt jotenkin todella uutta ja niin kuin jännittävää, mitä ei ole ikinä niin kuin ennen kuullutkaan. Ja se, että ihmisten niin kuin se tavallaan keskittymiskykykin on niin lyhyt, että se on niin helppo vaan skippaa se biisi myöskin. Totta, ja katso ihan biisien pituuksia, mitä vaan naurattiin. No nykyään siis minuutti 50 saattaa olla niin kuin pop-biisien totta pituudet. Totta muuten. Joo, varmaan semmoinen radioeditti minuutti varsinkin. Minuutti 50, se on, niin kuin se on kyllä ihan vaan niin kuin naks. Se on niin kuin 70-lukubiisien intro niin kuin tyylin 2 minuuttia. niin on. Ja se biisi kestää minuutti 50, mä en niin kuin ymmärrä yhtään siis. No okei, se on tehty niin kuin TikTokia varten, että se on niin kuin, tai jotain somea varten, että se on mahdollisimman lyhyt, ihmiset muistaa sen, jaksaa kuunnella. Sitten kun se kestää se alle 2 minuuttia, niin ihmiset kuunteleekin sitä useamman kerran. Kyllä se on mikään 7-minuuttinen niin kuin mestariteos, vaan 2 minuutin pieru. Niin ja siis kun tuossa on vähän, se, vähän sama kuin YouTubessakin on pitänyt alkaa vähän miettimään sitä, että no mitä tässä alussa tapahtuu ja tiedätkö, niin, se niin kuin, että saa sen niin kuin huukin siihen heti alkuun, niin joo, voi olla, varmaan, että musamaailmassakin tapahtuu tota nykyään. Mä oon vähän sitä mieltä, että niin kuin semmoinen radiosoitto pilaa monet biisit, siis silleen niin kuin, etenkin jotkut radiokanavat, vitsi se siis hyvin nopeasti kuluu se soittolista niin kuin työpäivän aikana, saattaa kuulla monta kertaa sen jonkun tietyn biisin. Joillain radiokanavilla on todella niin kuin minimaaliset ne soittolistat. Ja sitten kun se on sääli, koska niin kuin monet radiokanavathan niin kuin on isojen levyyhtiöiden omistuksessa. Aa, totta muuten. Niin jos ihan katsoo läpi mitä soi vaikka jollain tietyllä kanavalla, en sano minkä, niin katsoo niitä artistin levyyhtiöä, se on lähes aina sen omistajalevyyhtiö. Eikä ne soita muiden biisejä. On. Oho. Ja ihan katsoa niin jotain isompia Suomen näitä, tsekkaa niitä levyyhtiöä, katsoa kuka se omistaa, niin siellä lukee ihan sama omistaja. Sen soittaa niitä, itsellä tulee biisiä. 2 radiokanavaa kanssa mieleen, mitkä on ihan just ne tietyt artistit. Ding, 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 ding. Että jos ei olisi kuunnellut niitä radiokanavia, ja ne ei olisi niin läpeensä polttanut niitä kappaleita pelkästään sillä soitolla, niin minäkin ehkä tykkäisin Halo Helsingistä, jos mä kuulisin sen ihan vaan niin kuin itse korvi. Ymmärrän. Hetkinen, tämähän on ihan hauska. Mutta siis, kun se sama tulee, halusittajat, täältä tulee jumalauta. Joo. Siis se just niin, tosi monet. Sitten niin vaan oksennusta. Siis mä oon alkanut tosi paljon, kyllä mä kuuntelen välillä radioa, mutta mä oon alkanut kuuntelemaan sellaisia ihan tosi random radiokanavoita. Vaikka Groove FM. Tänään sieltä tuli jatsia. Se oli vähän sellaista hektistä jatsia, joten se ei niinku... Ota free jatsia semmoista. Se oli vähän semmoista... Joo. Sitten kun sieltä tulee semmoista ihanaa semmoista groove-musiikkia, jotain bluesia ja kaikkea semmoista. Mä oon alkanut niinku oikein laajentamaan sitä omaa niinku tavallaan musiikkia niinku repertuaaria. Ehdottomasti, joo. Ja sitten ihan jotain, mä oon jopa Yle Suomea pystyn kuuntelemaan. Siis tulee... Yle Suomi. Vanhuuden merkki. Kyllä. 10-vuotiaalle, kun ei sanoa, että pistetäänkö Yle Puhe? Joo, siis Yle Puhehan on ihan siis 5-5, sieltä joku kansanradiot vielä, niin oi vittu, morjes. Siellä vanhat papat valittaa, kun jotain nuorissa tekee jotain väärin aina. Ei, mutta siis kyllä. Jotenkin, ja sitten no, Yle Xllä mun mielestä aika kivasti soi, on myöskin niitä uuden musiikin jotain, että semmoisia uusia biisejä tulee, niin se on aika kiva. Mä kuuntelin nykyään pelkästään BBCtä. Jaa, BBC okay. Radio 1. Okay. Mä oon kuullut ihan siis puoli vuotta siis. En joka aamu, mutta jos on jotain kuuntelen, niin sitä. Se on hyvä aamushow. Ja sit kun se on tavallaan, kun se on 2 tuntia kello jäljessä Lontoossa, niin tavallaan se alkaa just silloin, kun itse herää. Niin tavallaan just hyvään aikaan tavallaan just itselleen. Siellä on, mä tykkään sitä juontajista ja se on hyvää, niin kuin, hyvää musiikkia, semmoista hyvää niin kuin taustamenoa. Ja toinen, mitä on niin nettiradiot, kun sieltä pystyy vaikka mitä hakemaan jonkun... Niitä pitäisi löytää itse. Perulainen joku pikku radiokanava. Niin on tosi hauska kuunnella, vaikka ei ymmärrä, mitä ne puhuu siinä. Mutta vaan se niin semmoinen viba, kun tietysti tulee jostain Peru, jostain Limaan pääkaupungin, jostain niin pikku stationet lähetys, niin se on tosi villiä. Niin
Kannattaa oikeasti kokeilla. Jotain. Se on joku leijonat juontajina. Ja... Joo, siellä panhuudut. No ei, mutta siis se just kun on niin kyllästynyt niihin. Panhuudut. Näin siellä panhuudut soi jossain? Joo. Kauheeta, ei. Toi kuulosti nyt vähän jotenkin väärältä ehkä toi mun tokosu, mutta siis se just, miten se leijona haittaa, jos mä tuun tämän panhuudun kanssa? Tää näin vähän heittää fristä. Noin. Ei se mitään, hän on mennä vaan. Leijona kuningas setti. Ei, mutta siis se just, että niinku vähän laajentaa sitä, että ei kuuntele vaan niitä samoja saakeli radiosoittobiisejä. Niin on. Oli sitten, niin kuin itsekin haluaisin just paljon enemmän kuunnella jotain sellaista vanhaa musiikkia. Just joku Beatleskin voisi olla, ties mitä kaikkea niin kuin helmiä tuolta löytyy. Niin kuin ei musiikki silleen välttämättä, varsinkin oikein soitettu musiikki, niin ei se silleen vanhene. Ei, jos haluaa kuunnella radiosta hyviä kasaribängereitä, niin ei muuta kuin Helmi-radio auki vaan. Mm. On muuten very good. Oh. On. Jos on. Vaan solid biis kautta. Välillä tulee niitä laajentavia biisejä nimenomaan. Et on itsekin vähän nousee kulmakarva, että do I like this? Tämä toinen kanava on tietty kasari kanssa. Se on kanssa sieltä tulee. Kyllä, kyllä. Mutta tämä musiikin kuluttaminen itse se oli ihan no-braineri, että totta kai Spotify päälle, kun piti lähteä käveleen tai piti tiskata tai jotain, mutta nyt meikäläinen ymmärtää näiden kuunneltavien kirjojen päälle. Juman kekka se on sitten koukuttava. Judas Priestin kirja. Okei, sulla on se. Mä rupesin kuuntelemaan nyt ihan tuoretta julkaisua tätä Jukka Hildénin elämänkirjaa. Siis elämänkertakirjat on best. Hyvä. Mä tykkään kanssa. Ehdottomasti siis. Hei, ai, että jätkät, varsinkin me pidetään lukupiiri seuraavassa jaksossa. No niin. Nyt jokut hyvät suositukset katsotte sieltä jostain äänikirjan palvelusta ja sitten ensi jaksossa saatte suositella. Saako olla elämänkerta vai täytyykö olla oikein joku fiction? Siis ihan... Erotic fiction. Ei kai kategorialla mitään väliä. Ei sitä. Jumalauta oli kova kirja. Niin mikä oli kova? Kova kantinen oli jossain muuallakin kuin... Ei ollut kansi kova. Voi. Joo. Mut siis joo. Yes. Kerro, jatka vaan loppuun, jos haluat. Ei, siis juu. Tosiaan oli vaan... Kovasti kirjasta. Tämä on kova oli. Mut tosta nyt niinku äänikirjasta puhutaan, eikä niinku fyysisesti. Joo. Yes. Mutta tosiaan niin, että voi olla elämänkertakin, ettei tarvitse välttämättä olla fiction. Vai mennäänkö oikein johonkin? Ei, siis ihan sama mulle siis. Okay, joku kunnon siis pitäisi muutenkin, se on sivistävää kyllä. Niin kuin. No se, siis täytyy itsekin myöntää, että mä en ennen ole ymmärtänyt siis kirjojen lukua, mutta sehän on aivan uskomaton tapa sivistää itteensä siis pelkästään ajattelua, että kun sä osaat lukea, sä laajennat sun sanavarastoa ja sit sä alat ymmärtämään monimutkaisemmin ja laajempia osa-alueita niin kuin tietoa, ja sit sä pystyt sitä hyödyntämään sun omaan puhumiseen, ajatteluun, kaikkeen, niin sähän kehityt suoraan ihmisenä ja sun vaikutus kaikkeen muuhun ympäröiviin ihmisiin, asioihin, muihin, niin susta tulee parempi versio itsestä lukemalla. Mm-hmm. Miksi kukaan äidinkielen opettaja ei ole mulle sanonut, että Emppu, tämän takia sinä luet, että sinusta tulee parempi, oikeasti parempi, ihan joka osa-alueella, mitä sä teet, että sinä olet fiksumpi ja taitavempi. Tällä myyntipuheella kuka tahansa olisi ollut äidinkielen tunnella vähän enemmän tarjoa, eikä silleen, ei kotiläksyjä, yes, loistavaa. Siis toi on siis, mulla on jotenkin jäänyt ehkä koulusta traumat niin kuin äidinkielen tunneista. Ne oli pahoja. Tai ne siis, oli jotenkin ne oli aika tosi pahoja. Haastavia. Se pakkokirjo, mitä on niin kuin, just klassikkokirja, mitä on pakko käydä läpi. Mm. Oikein missä nyt ei mitään niin kuin vikaa, tuohon se hyvä sivistää ja tietää niin kuin, esimerkiksi Suomen kansalliskirjoja, joo. Joo. Mm. Mutta kun se voisi tehdä niin paljon niin kuin mielekkäämminkin ja niin kuin innostaa ihmisiä, niin kuin lukeminen on tosi makeeta. Mutta sitten kun se on vähän puuduttavaa. Niin, siis se just, että kun se olisi hienoa, että tavallaan sieltä äidinkielen tunnilta jäisi suurimmalle osalle ihmisistä semmoinen olo, että hei, lukeminen on siistiä, täältä voi oppia asioita. Ja niin kuin se, että niin kuin innostuu siitä
niin kuin lukemisesta. Tai no, niin, siis se just kun ei siellä niin kuin, mä en muista kertaakaan, että mä jotenkin olisi ollut tosi kiva lukea siellä joku juttu, mikä sieltä pakotetaan sut lukemaan. Mm. Tai että toki oli niitä hetkiä, kun sai itse valita siitä jostain ennalta. Se oli joku ennalta määritelty lista sitten, että mitä sai kuunnella, tai siis lukea, mitä piti lukea, oli pakko lukea. Niin niistä sai kyllä välillä valita, mutta nekin saattoi olla vähän sitten... Niin ja näin ne valinnat, mitä siellä oli. Mutta pitää muistaa se, että sitten on ollut semmoinen 13-15-vuotias, niin ylipäätään kirjan lukeminen niin ei välttämättä napsakaan hirveästi. Niin, kyllä. Ja totta, se on nyt vähän eri asia miettiä 30-vuotiaana päälle, että kirjan lukeminen versus 15-vuotias. Joo. Mutta joo, ihan hyvä pointti kyllä. Olisiko paljon miettinyt niin kuin itsekin, mitä jos just toi, että niin kuin nyt miettii, mitä olisi voinut tehdä silloin vaikka lukiossakin, niin... Älä! Niin kuin enemmän... Niin kuin esim. Mulla ranska, mitä mä en niinku jaksanut hevon vittuakaan opiskella. Niin nyt, jos sulla ranskaa? Joo, nyt jos saisi päättää, niin mä lukisin niin paljon sitä, ottaisin myös espanjankin. Mm, ihan vaan, niin kuin mä olisin puhunut nyt. Siis Espanja varsinkin, niin joo, se olisi kyllä. Silloin miettii, että ei jaksa niin kuin liikaa tehtävää, mutta hei, paskamarit, niin kuin ihan varmaan niin kuin aikaa. Niin kuin, nyt jos tekisi uuden, niin kuin muistaisi sen, niin ihan voisi ottaa. Mutta ei koskaan ole myöhäistä. Täytyy olla kyllä kovan sarjan taikuri, semmoinen opettaja, joka pystyy sen hormonimäärän siinä nuoressa ihmisessä kääntämään sillä, että hei, kirja on hyvä. On seksikästä. Et katso noita. Tuo tyttö on laittanut näin paksun vyön rintojen alle. Älä keskity sinne. Aleksis Kivi voittaa. Aleksis Kivi. 888 sivua. Huippuluettavaa. Kyllä. Pakotan sinut lukemaan tämän. Ei katsota sinne. Kirja vai masturbaatio? Tässä olisi hyvä. Tässä olisi hyvä. Yksi. Tämä on vaan hyvä. Eri muoto paperista. Tässä on Nessua ja tässä on kovakantista kirjaa. Kumpi? Voi jumala, mennään. Paperi. Ei jumala, stuntti seis. Aleksis sanotaan, että ei ole helpointa. Kivi. Pysy kovana kiven kanssa. Aleksis Kivi. Miksei tehty tommosia trailereita meille niin kuin nuorille noista kirjoista, räjähdyksiä. Niin miksei olla se oikein semmoinen traileri, tiedätkö, semmoinen. Aleksis Kivi, 7 veljestä. Petteri kiinnostui Juhani, heti. Suota. Eikö mä aloitsin miettiä, niin kuin, mä olen miettinyt niin kuin näitä opettajastereotypioita, niin en mä niin kuin, siis miettiä, minkälaisia esimerkiksi meidänkin äidinkielen opettajat on ollut. Niin nehän on hyvin semmoisia niin kuin äidinkielen opettajan näköisiä, tiedätkö? Niin kuin, toi on täydellinen. Niin kuin, tiedätkö, mitä mä nyt meinaan niin kuin, tavallaan, että se ei innosta tavallaan, jos olisi vähän erityyppinen, vaikka joku vastavalmistunut nuori, innostunut, tiedätkö, just alkanut niin kuin opettamaan, niin olisi ihan erilainen niin kuin saada siltä feedbackia, kun joku, ketä on kasvanut jotain 20 vuotta opettanut samojen kirjojen kautta äidinkieltä. Tiedättekö? Joo, toki. Mutta siis vitsi, kyllä opettajan työ muuten voi olla oikeasti aika kuluttavaa. Jaa, hiukan. Siis, kuinka ei, oikeasti... Ei käy kateeksi kyllä. Mä siis olen miettinyt sitä, kun lukioon vaikka mentiin. Sitä jotenkin kuvittelen, että nyt mä oon aikuinen. Mä täytän 18. Mutta kyllä me nyt saakeli aika hemmetin junnuja ollaan vielä siinä iässä. Ei, sehän on ihan täysin. Täällä nyt 30-vuotiaat sedät paasaa. Te nuoret siellä lukiossa. Nyt. Te olette ihan lapsia siellä. Te ette osaa mitään vielä. Ei yhtään mitään. Te siellä, ei, mutta te tämä lapset. On aina. Tämä on aina 10 vuotta, kun tulee täyteen. Sitten katot aina 10 vuotta taaksepäin, että mä olen ollut kassalla. Aivan niin. Umpi yössä. Miksi teit noin? Mutta en. Mutta ei kyllä se vaan. Sitä on mahdoton kyllä. Sitä on helppo nyt jossitella ja varsinkin omaa lukioaikaani. Olisin voinut varmasti lukea enemmän ja opiskella enemmän ja keskittyä enemmän. Mutta se olisi okei. Ja mun elämä varmaan näyttäisi hyvin paljon myös erilaiselta. Ja kaikki, mitä tapahtuu sen jälkeen. Mutta tietyllä tavalla. Mä tein just silloin ne päätökset, mitä mä koin. Mitkä oli oikeita silloin. Oikeita silloin. Kyllä. Ja silloin mä olen siihen nähden tyytyväinen. Kyllä. Kyllä, että se niin kuin
Täytyy muistaa, että olla kuitenkin armollinen sille itselle, koska siis eihän me nyt olla samoja ihmisiä enää kuin silloin. Totta kai on helppo huudella. Mä en siis itse kyllä jostittele yhtään sitä, että oispa tehnyt lukiossa enemmän töitä. Mulla ei yhtään ole semmoinen fiilis. Ja siis onhan joku lukio-opiskelu, on se oikeasti aika rankkaa. Siis hyi helkkari, nyt kun pitäisi mennä. Toisaalta voisi olla oikeasti vähän eri motivaatio. Nyt kun olisi saanut vähän silleen makustella, että mitäköhän sitä tässä elämässä niin kuin oikeasti haluaisi osata tehdä, niin voisi olla ihan pikkasen eri motivaatio niin kuin lähteä sinne opiskelemaan jotain uutta juttua. Ja niinhän moni siis tekeekin siis. Mm. Ehkä niin kuin lukiosta puuttuu ehkä se, että siellä ei ole ketään niin kuin aikuinen sanomassa, että mistä sä tykkäät, mitä sä haluat opiskella tai mikä on sun intressit. Totta, ei siellä niin kuin ehkä siihen hirveästi keskitytä. Eikä ehkä ole resurssejakaan. Niin, se yksi opo ehkä. Niin, että sekä, niin, että mistä sä tykkäät, keskity siihen, niin kuin, mikä on sulle tärkeää, niin se auttaisi varmaan montaa opiskelijaa tällä hetkellä. Niin siis, totta. Ja varmaan en tiedä, olisiko päässyt opolle, jos olisi tiedätkö, itse tehnyt jotain sen eteen, että hei, haluan mennä opolle juttelemaan. Totta kai olisi päässyt. Kyllä varmaan olisi päässyt. Ihan varmasti. Jos siellä nyt joku saattaa kuunnella, niin, ja niin kuin olla semmoinen fiilis, että vitsi, mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin. Niin hemmetti. Rohkeasti. Nyt vaan rohkeasti juttelemaan opon kanssa. Ehkä se osaa auttaa sua, tai sitten ei. Mutta ei siitä nyt varmaan haittaakaan ole kärsiä. Ei varmasti. Ja täytyy sanoa, että ei siellä tarvitse olla edes kauhean kummonen opo. Et pelkästään kun sä saat sen sun ajatuksen ilmoille ja suusta pihalle ja käsittelee, niin jopa välillä sekin auttaa itteensä oivaltaan. Että hetkinen, että tässä. Et kyllä ihmisen pää vastaa, kun sä esität vakavissa myös itsellesi kysymyksen, että mä olen nyt hukassa, että mitä mun pitäisi tehdä, mutta kun valitettavasti se vastaus on myös semmoinen, mitä sä et välttämättä halua kuulla. Totta, toi muuten se, totta. Koska se tulee sieltä sitten niin voimalla ja monesti se tarkoittaa semmoisien tapojen tappamista ja lopettamista, mistä sä oot ollut koukussa tai sä tiedät, että sä tarvitsisi lopettaa, mutta kun et vaan pysty. Niin se vaatii aikamoista selkärangan kasvattamista, mutta se on oikea ensimmäinen askel sinne suuntaan, mihin pitää mennä. Kyllä. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä, puhut asiaa. Ihan järkipuhetta. Mulla tuli vaan se kauhean muistikuvan mieleen aina, että kun tuli se tiedot, että ensi viikko on koeviikko. Se oli aina semmoinen, että ei helvetti, miten mä selviin. Ai niin, koeviikot, totta. Joo, koeviikot. Mä en tiedä, kai niitä nykyäänkin vielä on, mutta silloin oli ainakin, kun me oltiin, niin Joo, se oli aina semmoinen potti. Mutta se tarkoitti siihen, että sanottiin, että ensi viikolla, tämä on maanantai, että ensi viikolla alkaa koeviikko. Viikkoaikaa vielä olla tekemättä yhtään mitään. Viimeisenä ehto. Mikä siinä onkin, että aina niin kuin ihan viime tinkaan sitten siinä viikonloppuna, sitä edeltävänä viikonloppuna aloitetaan lukea. Joo. Ehkä lauantaina vähän sillä lailla. Mutta oliko silloin koeviikolla mitään muuta kuin pelkkiä kokeita? Se oli siis se oli silleen chillii. Chillimpi viikko, että mentiin vaan tekemään kokeet. Oliko se sillä lailla vai? Eikö se ollut niin, että mentiin kokeet tekemään, sitten mentiin kotiin. Että ei ollut niin normaaleja tunteja meillä ainakaan. Saat tosiaan jotain olla, joku liikunta tai jotain, joku muista ammattitaito. Oli vissiin jotain tunteja vai? Joo. Mutta nämmöisiä aineita, mistä ne kokeet oikeasti oli, niin niitä oli aika vähän. Ainakin siis päivät oli huomattavasti lyhkäisempiä, joo, sen mä muistan. Joo, kun aamulla oli koe alkoi, niin pääsi niin kuin melkein siihen sitten kotiin. Niin, saattoi olla joo. En tiedä, mistä tuli mieleen, mutta silloin kun täytti 18 ja sulla oli oikeus ja voima allekirjoittaa oma poissaolo, sun kirjaan, vaan niin Juman tätä kautta, voimaa. Siis tämä voima oli, siis mä olin juopunut voimasta, se oli läsnä. Siellä kun makaat jossain sohvalla, mikä se oli se huone, missä hengattiin? Se oli se OPK. OPK. OPK:ssa Ruotsin tunti alkoi, muistan elävästi. Olin jo 5-10 minuuttia myöhässä, vaan että on muuten sitten poissaolo viikon aika. Hetkonen. Sinne joku kuukautiset tai joku muu tosi tarkka syy. Emppu Voivola siihen perään. Noin, se on siinä. Ja sitten ei menty Ruotsin tunnille. Ja kyllä näkyi numeroissa tämä. Oikein tehokkaasti. Positiivisesti. Laskusuhdanne oli pörssikurssi Ruotsin tunneilla. Olisikohan se oli vähän sama mulla, mä kanssa. Oliko? Ai joo. Siis mullahan oli Sylväällä Ruotsi oli 9. Totta kai silloin oli helpompaa opiskelu.
yläasteella, oli 90 oli kokeesta. Mentiin lukioon, niin sitten olikin 6 ja 7 pääosin. Joo, kyllä mullakin sama homma. Et mä ainakin vähän jotenkin gonahdin siellä sit lukiossa, että ei oikein jaksanut. En mä tiedä, vaikka olisi pitänyt ehkä lukea enemmän just kun olla lukiossa, mutta sitten ei vaan niinku, ei ollut motia. Sitten mun mielestä niinku lukiossa kuitenkin oli semmoisia niinku aineita, mistä tykkäs. Siellä sait valita, mitä sä opiskelet. Niin, totta muuta kursseja, joo. Niin sit siellä oli ne saakelin pakolliset ruotsin kurssit, niin ei niihin itsellä meni niinku jotenkin sitä, niinku, ajattelin, että no ei me tätä ruotsia tarvii koskaan. Joo. Ensimmäinen vakituinen työpaikka, mikä minulla oli, mulla oli ruotsalaiset pomot. Ja sujuvalla englannilla. Ja sujuvalla englannilla. Let's go. Ei, mutta olisi se ollut hienoa niin puhua ruotsia, mutta... Oliko siellä koskaan vääntynyttä naamaa, jotka sanoit, että puhutko sinä edes vähän suomalainen ruotsia? En muista, tuliko niille juteltua. Ei sitäkään huomaa, kun tavallaan mekin ollaan... Tampereen seudulla kasvettu, niin ei siellä niinku ruotsia niinku edes kuule oikeastaan yhtään. Ei missään. Vammalassa, no, niin se on niin eroja, vaikka jossain tyyliin Turussa ottaa ruotsin kursseja, kun siellä on kumia kaksikielisiä niin paljon enemmän. Niin täällä se on järkevämpää. Sille jotain niin enemmän, järkevämpää. Se on järkevämpää. Totta kai. Ja tuosta itse asiassa edellisessä jaksossa vähän puhuttiinkin, juuri kun oli meidän kuuntelijalla työpaikka, missä tosi vahvasti puhutaan ruotsia, niin sehän on ihan valttikortti sinne, että ehdottomasti tuommoiset, jos se on ala, mihin sä haluat töihin ja haluat oikeasti etulyöntiaseman, niin sitten vaan korvat hörölle ja laserfokusi sinne ruotsin tunneille. Ehdottomasti. Ja tälleen jälkikäteen jälleen ajateltuna, niin kuin säkin puhut, Petteri, että ranskat ja espanjat pitäisi opetella kunnolla, niin mä oon miettinyt ruotsin kanssa samaa, että olisin ottanut ihan omasta päästäni sen asennevamman siihen pois ja oikeasti vaan kuunnellut ja opetellut ja käyttänyt, opiskellut sitä vaan paremmin. Kyllä se hieno olisi pystyä puhumaan, mutta se oli niin jotenkin vaan, en tiedä, mikä vaikeus siinä mukaan oli. Mutta siis mulla on jäänyt lukiosta tosi moni hauska pikkukursseja mieleen, just vaikka meidän tämä itseilmaisun, oliko se itse? Ai niin, se oli suvi, se joo, suvikurssi. Esitys tehtiin, tämä Odysseja juttu oli yksi hauska. Ai niin, oltiin ainakin me kolme oltiin Teresan viikonloppukurssilla siellä. Se oli ihan paras. Maalattiin ja väritettiin. Maalattiin, joo. Siis, Rudolfin keitalla. Siis, Rudolf, joo, siellä justiinsa. Ja siis kun oikeasti maalaaminen on ihan saatanan kivaa. On. Ja sitten me oltiin Jaha. Petteri tämän olla siellä, mutta täynnä maalaustarvikkeet. Joo. Ainakin mä ja Ville oltiin sitten semmoisella, oliko se kans viikonloppukurssi? Oltiin se oli kans itse asiassa maalaamista. Eiku missä me, eiku, anteeksi mä sekoitan. Me oltiin siis metsävaelluksella, muistatko? Ai niin, sekin oli muuten eeppistä. Kyllä. Joo. Kuka sen metsävaelluksen piti? Timo. Sissaan. Ai, Timppa. Joo. Te pääsitte varmasti metsään sisään silloin. Kyllä. Se oli ja kiva kokemus kyllä. Joo. Ja sieltä helpot kurssipisteet vai mitä mahtoo ollakaan. Niin sen takia niille mentiin niille kursseille. Joo, joo. Jos viikonloppuaikana saa pois. Siitä ainakin pojo jonnekin paperiin, niin miksei? Joo, ei, mutta siis sepä. Kyllä niin kuin, joo, vitsi, mä en muista siitä. Se oli tosi random muistaakseni se näytelmä, missä me näyteltiin silloin. Eikö Petteri ollut siinä pääroolissa? Olin vissiin Petterin poika. Mä en muista, mikä mun nimi oli. Eikö se ole kuin kivi tai jotain? Ei, siis mä olin sun poika. Mulla oli se ihme kaapu vaan päällä. Mulla oli silloin melkein siilitukka ja kaikkea. Eikö se ole? Joo, mä muistan sen kuvan, mikä mä otettiin. Mä muistan sen kuvan kanssa. Eikö sulla ole Irkkalarissa ollut se joskus? Mä sitä näytelmää kyllä muistan, mitä siinä tapahtui yhtään. Jotain kreikkalaista mytologiaa se oli. Niinku... Joo. Jumalauti, mä haluan nähdä tämän. Missä se on? Onko siitä videota olemassa? Kuulostaa hyvä. Tämähän on Hades-pelin juoni. Me saatiin se DVD-nä vissiin kaikki. Saatiin vai? Hei, joo, totta muuten. Ei, tuo voisi kysyä lukiosta kyllä. Ihan voisi pistää viestiä, että hei muuten, että jos... Kyllä se jossain on jollain kuitenkin. On. Joo, mä sen jossain nähnyt täällä mun vaatimassa. Joo, kyllä me niinku recreatetaan tämä kreikkalainen mytologia näytelmä täällä ihan just. Tulee. Mä muistan että meillä oli semmoiset toogat päällä. Joo. Ja siis se oli jännää, että siinä oli myös muutamia semmoisia oppilaita, jotka oli vähän sillä lailla, niin kuin, saattoi vähän villimpiä normaalisti siellä, mutta siis kuitenkin kaikki puhalsi siinä hyvin yhteen hiileen. Se oikeasti niin kuin,
onnistui mun mielestä tosi hyvin tota, joo. se esitys silloin. Että se oli kiva prokkis kyllä. Että siis joo, kannattaa, että jos tämmöisiä mahdollisuuksia tulee teille, jotka olette lukiossa nyt, niin ehdottomasti vaan mukaan, jos näyttely ja tämmöinen itseilmaisu kiinnostaa, ne kivat kokemukset. Siis, siis sehän on tosi vaikeaa tosi isolle osalle siis silleen niin kuin ehkä päästä siitä niin kuin yli, että hei, nyt näytellään ja niin kuin eläydytään. Sitä saattaa niin kuin mennä semmoiseen niin kuin moodiin, että ei saakeli, että onko tämä nyt jotenkin. Sitä niin kuin jotenkin ajattelee liikaa, että miltä mä nyt näytän. Ja muut tuomitsee sut koko niin, kaikkea tämmöistä niin kuin ihme semmoisia paineita. Niin tuommoisella voi ehkä päästä tuommoisesta esiintymiskammosta tai jostain niin kuin yli. Mm. Siis vitsi, se on kiva oikeasti näytellä. Oh. Oh. Se on ihan parasta. Mulla on niin ikävä siis semmoista, niin kuin, mitä mekin ollaan porukalla tehty, siis sketsejä ja näytelmää. Heittäytymistä ja yhdessä miettimistä. Ja. Oi ja se, kun se tuo sen suojan, koska periaatteessa kun sä näyttelet, niin sä, se ei ole sinä, joka siinä on, vaan sä voit heittäytyä minkä tahansa hahmon periaatteessa sisään. Siis ja tämä. Sen jälkeen sä voit tehdä ihan mitä sä tykkää. Siis se on täys vapaus. Mä oon tätä aina sanonut, koska mäkin ollut aina sellainen ujo ja tällä vähän hiljaisempi. Niin jotenkin on ollut tosi aina niin kuin helppo vaikka just vaikka näytellä. Kun en mä vaikka silloin niin kuin jännittänyt yhtään, tai no, voin nyt sanoa, että yhtään, mutta niin kuin just vaikka silloin kun koko koulu esitettiin se esitys, niin en mä nyt silloin jännittänyt sitä. Mm. Tai niin kuin, se on jotenkin niin paljon helpompaa. Kun sä oot roolissa just niin kuin niin, sulle. Niin, joo, niin. Just näin. Et se auttaa kyllä jotenkin niin kuin jossain määrin varmaan sitten jotain itseluottamusta, tuntemusta vahvistankin tuommoinen, että ehdottomasti vaan rohkeasti messi. Me ei silloin, silloin viimeksi, kun me jonkin verran tästä aiheesta puhuttiin, mutta niin kuin Petteri ei ehkä sanonut niin paljon, että miten niin kuin vaikka meidän sketsien tekeminen ja nämä niin kuin hahmot, joita sä näyttelit, niin mitä sä löysit sieltä itsestäsi? Ah, kysymys mulle. Niin. Hmm. Löysitkö sieltä itse jotain itsestäsi? Sisäisen jotain naiseni ainakin monista rooleista. Yeah. Petteri oli kyllä hyvin usein sisäisen Petran. Feminiininen kyllä, osapuoli. Perhe-elämää. Joo, mä musta se pitäisi kyllä unohtaa, mä oon yrittänyt unohtaa, mutta nyt se taas toistuu. Garden murderer. Garden murderer. Outfit siinä kyllä oli aika. Oho. Mutta en muistanut, että mui, no päähahmot mä muistan, mutta siis kyllä se aina niinku, mun mielestä kehittää niinku, niinku myös vaikka tavallaan sä meet toiseen rooliin, niin sit kun sä tuut pois roolista, niin sä myös näet itseäskin vähän eri tavalla. Et se myös kehittää sua ihmisenä niin kuin tosi paljon. Aina tommonen, että vähän niin kuin leikkii roolilla ja leikkii niin kuin vaikka vaatteella esimerkiksi. Ja pistää toisen ihmisen vaatteet päälle, niin kuin jonkun roolihahmon vaatteet. Mm. Niin kun taas palaa takaisin siihen normivaatteisiin, niin se tuntuu aina erilaisemmalta ja niin kuin vapaammalta mun mielestä. Mm. Mikä tuntuu vapaalta? Siis semmoinen, että ehkä ymmärtää, että miksi itse käyttää jotain tiettyjä vaatteita ja mistä voisi tykätä muutenkin käyttää. Että sitten kun tavallaan saa käyttää niin kuin jossain roolihahmossa, niin sitten saattaa huomata, että hei, itse asiassa tämä ihan voisi itsekin käyttää tämmöistä tai käyttäytyä jollain tavalla. Mm. Niin kuin kyllähän sen kaikki huomaa myös siinä hetkellä, kun laitetaan vaikka puku päälle. Niin joo. Kun sä laitat sen puvun, joka ikinä yhtäkkiä vähän tuli pituutta lisää, joo. Yhtäkkiä ryhti paljon kuntoa, kaikki tukka, yhtäkkiä sä kohtelet ittees paljon arvokkaammin. No mitäs joo. Tää mun paita hei, minun pitää tällä kantaa hetkellä itseäni sitten niinku viimeisen päälle. Ja se on hieno huomata kaikissa, että jumala, no, no niin, no se, hetkonen, siinä on yksi esimerkki. Hetkonen, mitäs tää nyt sitten kertoo minusta? heti ryhti suoristui. Ryhti meni vähän huonommalta. Vähän olkapäät eteen. Mutta miten mäkin just niinku tuohon pukeutumiseen tuli, niinku, jos mä teen vaikka himas töitä tietokoneella, niin mä pyrin pistämään samasta vaatteet vaikka menisin baariin. Niinku hyvät tyylikkäät vaatteet päälle, eikä sillä niinku villasukat jalassa ja niinku räihnäinen teepaita. Vaan se heti kun sä teet töitäkin hyvissä vaatteissa, niin se luo enemmän semmoista tiettyä. Se on uniformu. Uniformu. Se on että tavallaan menee vaikka sä oot kotona yksin ja ei ole mitään väliperiaatteessa, niin se vaikuttaa kyllä yllättävän paljon niinku käyttäytymiseen niin kuin työn jälkeen kanssa, että miten pukeutuu. Siis mulla on välillä silleen, että kun mäkin teen paljon himassa töitä, niin mun on päiviä, kun mun on niin kuin siis pakko pistää hienot vaatteet päälle, koska tulee siis, jos sulla on pelkästään niitä verkkareita päällä monta päivää, se saakin niin sama teepaita monta päivää päällä, niin sitten jossain vaiheessa tulee se fiilis, että ei saata, nyt on pakko pistää oikeasti kivat vaatteet päälle. Mä oon täällä saakeli ollut nämä verkkarit, jotka haisee ja tyyliin kävelee sua vastaan aamulla. Niin nyt on pakko pistää joku kunnon vaatteet päälle.
Tee mikä siinä on. Sellainen itsearvostus ja aamulla 3.-4. päivä käynnistyy samoilla kalsareilla. Katot silleen, että toi on ihmisriekale. Vittu. No, ei nyt loppu. Silleen, seis. Suihkuun ja ykkösen päälle ja taas. No niin. Ei siis, kyllä multa on jotenkin lähtenyt se, kun joskus on ehkä miettinyt sitä, että no miltä minä näytän. Ja aina niin kuin miettii kauhean tarkkaan niitä vaatteita. Niin kyllä multa on ehkä niin kuin iän myötä sitten lähtenyt se, että ei se nyt ihan sama. Mikä sitten taas toisaalta niin kuin olisi kiva totta kai pukeutua hienosti. Ja sitten jos nyt joutuu tai ottaa jotain kuviakin vaikka itsestä, niin silloin olisi kiva, että olisi hienot vaatteet päällä, mutta nykyään ei ehkä ole niin semmoista, kun ei ole niin paljon, just Tempullakin on varmaan vähän eri juttu, kun se tekee ihmisten edessä töitä ja on asiakaspalvelija ja näin, niin niillä vaatteilla on jotain merkitystä, mutta se, että kun ei ehkä itse niin paljon sitten tarvitse miettiä sitä, niin en tiedä, se on vähän toissijasta itsellä. Onhan se pukeutuminen samalla kommunikaatio muiden kanssa, että miten, minkälaisen kuvan sä haluat antaa muille itsestäsi, mitä arvoja, miten sä haluat kantaa itsesi. Ja kyllähän ihmiset tekee valitettavasti vaan tosi nopeasti muutamassa sekunnissa toisesta käsityksen, tuntematta joo, yhtään sen paremmin toista, että hei, se on muuten tommonen. Ja sit se voi olla ihan, sä oot just tullut sunnuntaina, mä oon reinot jalassa ja just ne verkkarit ja oot silleen, että vittu mä käyn vaan hakemaan maidon. Ja joku on sillä että toi on muuten tommonen. Ja siis se on heti. Sillä että aina. Ja se oli ja myöhäistä sen jälkeen. Joo. Se on too late sen jälkeen. Et sit sä tuut sikahienot vaatteita viimeisen päälle kaikki ja noin, niin ei, sä oot se reinoäijä. Niin joo. Hei, aah. Niin onkin. That's my personality. Mutta kyllä se vaan tietyllä tavalla tarvitsisi, itseä tarvitsisi kohdella vähän niin kuin toista ihmistä. Sillä lailla, että jos sun tehtävä olisi huolehtia toisesta ihmisestä, että sillä on kaikki niin hyvin kuin mahdollista, niin sun pitäisi kohdella ittees vähän samalla tavalla. Et koska itselle saa antaa niin paljon anteeksi kaikesta asiasta, niin mutta sitten kun sä huolehdit vaikka, no ekei, toista ihmisestäkään ei välttämättä niin paljon, mutta esimerkiksi koirasta. Mä taas tiedän, että Villeen, kuinka hyvin sä kohtelet esimerkiksi koiras. Ihminen menee vaikka seisoo päällänsä saatana viikon, jos se vaan hyödyntää sitä koiran olemassaoloa. Sä haluat, että koiralla on viimeisen päälle kaikki. Heti jos sillä on pienikin vaiva, se hoidetaan. Totta. Sitten jos ihmisellä, että no mulla on vähän tänne tilanne, ei sen ole niin väliä. Siis se pistetään näin. Meidän koirat on käynyt vaikka fysioterapiassa useita kertoja. Arvaa, kuinka kyllä monta kertaa olen itse käynyt fysioterapiassa. Siis minkä ihmeen takia on käynyt fysioterapia? Siis silleen, että tiedätkö, niitä lihaksia hierotaan. Onko se niinku todistetusti tarpeen, että heidän lihaksiaan? On, kyllä. Varsinkin sellaisilla koirilla, jotka harrastaa, jos sinne tulee jumi, niin se menee tosi huonoon kuntoon se koira, jos se joutuu niinku, no. Meikin koira. Se aukastaa se lihas ja niin, sillä että se on niinku vetreä ja voi hyvin. Ei se kyllä koira voi itse päättää sitä, että hei, lähempä fyssarille, vaan se on juuri näin. Se on vietävä sinne. Se okay on sitten. Mieti, tässä tämä sama juttu. Sulla itsellä tulee vaikka jumi. Vietkö niin, sä itsesi fysioterapeutille heti, että hetta, jotta minä voin hyvin, jotta mulle ei tule mitään probleemeja, että hommat ei kärsi, menenkö fyssarille? No ei, kyllä se vittu tossa menee. Vähän kahvettavaa. Joo, joo, tai joku muu ihan lääkäriin ainakaan menee. Tai joku muu pikku vaiva. Niin, ei, ei sitä tule lähdetty. Vaikka pitäisi. Niin, niin. Ja varsinkin nimenomaan mielenterveyden kanssa tämä. Kyllä, exactly. Jos on lihas, on joku sen sano, että kuulinkohan mä jossain tyylin Viki ja Köpin jutussa, tai olisiko peräti Tommi Manninen sanonut näin, että jos tavallaan lihas on jumissa, niin sä venyttelet. Mitäs jos sun aivot on jumissa? Niin sä menet terapeutille. Aivan. Se pitäisi olla myös noin helppoa, ettei niinku se stigma vaan niin edelleenkin niinku niin. Niin. Ja siis valitettavasti siinä on myöskin se, että sinne ei ole niin helppo vaan mennä. Joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Oja on se sitten sen lähtien tai ylipäätään, että vaikka sä tiedostat, että nyt on oikeasti kova tarve, niin eipä sinne vaan. Ihan sillä ei aina mennäkään, mutta tässä asiassa juuri se, että kertoo jollekin, että nyt on, se voi nyt on niin sanotusti päässä jumi. Auta. Joo, niin, kyllä. Kyllä aina varmasti paranee tilanne. Niin, siis sekin, että sulla on joku
kaveri tai tyyppi siinä lähellä, niin jolle voi puhua, niin sekin auttaa. Se on niin kuin kans hyvä juttu. Kyllä. Ja sekin riittää se monta kertaa vaan sano ääneen, tiedätkö? Ei sen tarvitse olla ketään niin kuin paras ystävä. Se voi olla, jollekin saa sanoa se. Itse kuulee sen myös, kun sanoo se ääneen. Se voi olla yhtäkkiä avata jotain, että ei jumalauta. Niin kuin mutta ei totta kai aina. Se ei se aina ole noin hirveän helppo. Olisikin noin helppoa just mielenterveyden kanssa, mutta sitten ei koskaan tiedä, mistä johtuu. Ja sitten kun musta pitää mennä terapeutille, niin sitten se on jo tavallaan edennyt aika pitkälle. Niin, siis se just, että eihän sen tarvisi mieluummin silleen, että menisi sinne jo siinä vaiheessa, kun ei sitä välttämättä niin pahasti tarvi. Vaikka kaikki meistä ehkä sitä oikeasti tarvisi, mutta ei sitten kuitenkaan me. Kyllä, kyllä. Ja tiedän tapauksen, missä terapeutti meni terapeutille. Nyt tässä näin ihan, että, musta tuntuu, että vaikka että sinä itse hoidat samoja juttuja, niin ei se silti se oma ajattelu pelasta sun omaa pääkoppaa, että se tarvitsee, jos on probleemeja, niin se täytyy jonnekin saada ja käsiteltyä ja purettua se paketti. Musta tuntuu, että aika monella terapeutilla se on ihan niin kuin se on melkein jopa määrä. Joo, niin, mä oon kuullut. Että. Kyllä. Ah, okei. Okay. Joo, että niiden pitää itsekin niin kuin käydä sitten ja... Kyllä. Sitten kun siellä voi tulla mitä vaan tekstiä, niin kuin, siis jotain psykoterapeuttia, niin kuin, totta kai jos on vaikeita tapauksia, just niin, kuin, niin ei sitä niin kuin, kukaan ihme, koska kuinka ammattilainen, niin välttämättä kestä kuunnella. Niin kuin, on pitää, se tukka. Pitää itsellään niitä asioita, totta kai. Niin kuin. On ja muitakin ammatteja, mitkä on oikein niin kuin semmosia, että täytyy olla kutsumusammatti ja hatunnosto kaikille, joku pelastussukeltaja tai joku tämmöinen mikä naaraa. No, nyt tulee suoraan vaikka 3-vuotiaan hukkuneen lapsen, joka on aivan turvannut sieltä veden pohjasta. Aivan siis niin kuin. Joo. Ja miten sä käsittelet sen, kun sä näet sen sun silmä. Okei, kun sä oot työmoodissa, niin sä voit jotenkin hukkua, että mä teen nyt vaan työtäni ja mä nyt hoidan hommani niin hyvin kuin mä pystyn, koska mä haluan olla hyvä työssäni. Mutta sen jälkeen, kun sä seuraavan kerran oot kotona yksin sun omien ajatusten kanssa ja se sama kuva pamahtaa sinne ja nyt sä rupeat yhtäkkiä käsittelemään sitä. Niin hyi vitsit. Joo, toinen on kanssa. Miten? Mikä oli joku, just katsoin tämä dokkari näistä, ketkä on niin näitä, vaikka joku ihminen just tekee itsemurhan tai muuta, niin nämä, ketkä menee ekana paikalle. Ja saa infoon, että siellä on 15-vuotias ampunut itsensä päähän. Okei, mä tiedän tämän, sä menet sinne huoneeseen. Sun ainoa tehtävä on, että katsot, mitä tapahtuu, mitä on tapahtunut. Joo. Niin kyllä toikin just niin kuin miettii, jos kutsumusammattia, niin kuin arvostan just näitä henkilöitä ja niin kuin se työn kuva on niin kuin vaikea itse ymmärtääkään sitä, niin kuin, että miten se vaatii henkistä kapasiteettia, niin kuin joka päivä mennään noihin tilanteisiin. Okei, tämä on mun duuni, nyt menen tekemään tämän ja menen kotiin ja katson Netflixiä enkä mieti asiaa enempää. Niin ei se. Nyt mentiin kyllä syviin vesiin. Joo. Tuossa Hanna tykkää katsella meillä kovasti noita lääkärisarjoja, ja vaikka kyse on kuitenkin fiktiivisestä sarjasta, niin avaa kyllä silmiä se, että kuinka paljon joku ensiavun tai minkä tahansa sairaalan toiminta, mitä ne näkee joka päivä, erilaisia tapauksia, ja välillä vaikka sä tekisit mitä tahansa, vaikka kuinka kyvykäs sä olisit, niin välttämättä sä et vaan pysty pelastamaan jotain ihmistä. Halusit sä niin paljon kuin sä vaan ikinä, niin miten sä pystyt sen painaa vaan, että okei, tämä oli keissi, näin kävi, mä tein parhaani, se ei ole mun kontolla. Mutta voiko se käviskin niin? Ja sit sä yhtäkkiä rupeat kaivaan, että se oli muuten minun syy, minun takiani tämä hoitovirhe, olisin voinut tehdä, ja jos. Ja se itse yhtäkkiä taas lähtee homma käyntiin. Joo, no pakko vaan niin kuin unohtaa, hyväksyä se ja... Jep. On eteenpäin. Hieman helpompi myydä kodinkoneita. Niin. Jos nyt joku jääkaappi nyt vähän on rikki, niin oho, vakuutus. Tuonko uuden? Tai sitten vähän täisvaatteis lavalla niin kuin jossain keikkapaikoilla. Niin kuin. Valittelee itse, että hirveä psyykkinen stressi, kun menee keikalle. Niin kuin aina muistaa sen, niin kuin, että mä oon itse myös aiheuttanut tämän stressin. Se ei must, who can se on I must, blame for this thing? Itse menee sinne ihan omasta tahdosta. No joo. Miten mä oon taas tässä tilanteessa? Niin taas stressaa. Se on vaikea kyllä tuommoisten ressiasioiden kanssa. Niin kuin välillä ei niin kuin ole riitä ne
tavallaan työkalut itselläkäs semmoisen, että osaisi. Ja pahin, itse asiassa juuri tässä kirjassa tämä Jukka Hildén, niin kun, Hildénin Jukkakin tiedetään, että hän koki burnoutin ja sitten se puhui siinä kirjassa juuri sitä, että kun hän on aina ollut sillä mentaliteetillä, että mitä kovempaa tehdään töitä, mitä enemmän hän antaa siitä omasta. Ja sitten vielä paha, että jos se kovan työn tekeminen jopa tuottaa tulosta, vaikka kuka tahansa ihminen pystyisi katsoa vaan sitä sun aikataulua, että hei sä teet niinku 16-18 tuntisia työpäiviä koko ajan, siis niinku 7 kertaa viikossa, niin sä tuut palaan loppuun, halusit tai et. Niin tässä ei ole muuta vaihtoehtoa. Mutta ja silti se oma pää sanoo, että ei kun nyt on pakko rako, nyt on pakko grindaa, nyt on vaan pakko lisää. Ja sitten vielä kun sä teet lisää, niin sä yhtäkkiä saamaan lisää ja sä menestyt ja yhtäkkiä pam, kaikki kaatuu vaan. Ja. Siis toi on kyllä just noin, että niinku, mitä enemmän sä teet töitä, niin sitä enemmän sä saat rahaa. Ja siis kyllä nyt ehkä nykyaikana hieman on huomannut, että siihen suuntaan on menty, ettei ihan noidakaan ihan niin paljon sitä, että tiedätkö, aamusta iltaan ollaan töissä. Tiedätkö? Ei se ole mikään niin kuin silleen, että no niin, work hard, tiedätkö? Että nyt on pakko tehdä. Mä oon parempi ihminen, kun mä teen enemmän töitä. Niin vitsi, olinpa tuossa. Tiedätkö, se on ollut aikaisemmin ehkä semmoista, että tiedätkö, oikein rehvastellaan silleen, että pitkä työpäivä, vitsi mä tein pitkän työpäivän. Niin se välttämättä niin kuin silleen, että aha. Ehkä tässä elämässä on jotain muutakin kuin työn tekeminen, tiedätkö? Joo, ehkä suomalaisen kulttuuriin itsekin mielellä jonkin verran semmoisen, että nyt mä en nukkunut viime yönäkään mitään, että ollaan työpaikalla oltu kokonaan, vedettiin koko yö tuossa noin, naarattiin noita tukkeja tuossa ja ei tunnu missään. Joo. Ja siinä vain, että ja sitten vähän ehkä kossupulloa, vähän salaa noin tuosta noin ja jaksaa menee. Ja joo. Aina vaan huonoja tapoja huonon tavan päälle. Sitten kun joku olisi voinut sanoa, että hei, mulla on henkisesti vähän huono olla ja mun tahtisi palautua, niin mikä vitu mikkihin täällä on? Mikä sinne sinä olet? Aikaisemmin oli asia, tehtiin töitä. Kylläpä sinä olet laiska. Joo. Nimenomaan laiska. Joo. Että täällä on kuule kaikki muukin tehnyt samalla lailla. Että älä rupea itkeä nyt. Niin. Et jos se vaikeus on olla, avata suu ja sanoa, että hei oikeasti mä niin kuin hajoon. Niin sano, että mun ei tarvitse tehdä, jos mä en halua. Ihan niin kuin myötäisen, että mun ei tarvitse tehdä, jos mä pystyn elämään niin kuin pienemmällä määrällä ja niin kuin on onnellisempi, niin ei mun tarvitse tehdä. Siis se just, siis tosi onhan toi niin kuin edelleen tosi monella alalla, että siis sun pitää vaan jumalalta selkärangasta se niin kuin vaan repiä se sun niin kuin aika sinne hommaan. Ja niin kuin välttämättä et saa sitä arvostusta siitä työstä, mitä sä ansaitset ja kaikkea tämmöistä. Niin jos kilpailuasetelma on niin brutaali, että siellä on heti sun takana kaveri, että jos sä pidät pienenkin breikin, sä annat itsellesi vähän aikaa, niin se tulee ja vie sun paikkas niinku heti. Se on niin hullun kilpailtu. Ja vaan vahvin ja hulluin, joka pystyy uhraamaan omasta elämästänsä kaiken muun, menestyy. Et se, että kuka edes haluaisi semmoisen ammatin tai paikan, joo, osa ihmistä on niin kunnianhimoisia syystä tai toisesta, niin ne tekee sen kaiken niin pitkään kuin he pystyy. Joo. Sitähän on niinku ihan tutkittu, että tosi iso osa vaikka tommosista jostain suuryritysten johtajista on jollain tavalla psykopaatteja. Ja pakko olla. Ei muuten mahdollisuutta. Joo. Koska siis semmoisia, että niinku, kun niitäkin on semmoisia niinku hyvin pärjääviä high functioning psykopaatteja. Ja ne voi niinku olla niin kuin hyviäkin niin kuin ihmisiäkin. Ja no okei, psykopaatista tulee mieleen ehkä semmoinen joku siis hullu tyyppi, joka vaikka murhaa ihmisiä. Just katsoin tästä Peter Madsenistä, joka siis rakensi ton oman sukellusveneen ja sitten se murhasi sen toimittajan siellä. Tämä tyyppi. What? Joo, siitä ei ole kuin muutama vuosi. Jotakin vuosia sitten. Joo. Okay. Nyt katsoin siitä dokkarin Netflixistä, niin se esimerkiksi sanoo, kun siitä tehtiin samalla dokkaria, kun tämä kaikki niinku kävi niinku toteen, niin se jossain haastattelussa sanoi, että hei, meidän täällä näin menee psykopaatteja. Se oli jotenkin
Se oli jotenkin hurja. Mutta siis joo, se just, että niinku aamusta iltaan tehdään ja miettii jotain Wall Street näitä juttuja. Tiedätkö, että, ja vaikka no opiskelujakin, tiedätkö, että vedetään jotain hemmetin aderalia, että sä voit tehdä lisää töitä. Ja lisää töitä, niin ettei kun roppa huutaa niin kuin kiljuen sanoo, että nuku, rauhoitu, tee, ei, kemikaaleja, let's go, taas mennään. Eikö mun mielestä niin kuin tuli tosta mieleen, kun ihmiset tekee töitä, niin tulee burnoutteja ja sitten niin kuin, myös niin kuin vahingoittaa itselle sen takia. Mm. Niin mun mielestä, eikö Tokiossa, mä en tiedä, onko se maailman ainoa suurkaupunki, missä on tämä oma toi työ, siis työ ihmisille, ketkä siis vaan siivoo näitä ihmisiä, ketkä on hypännyt alas pilvenpiirteistä. Ei saa käy. Semmosta maailman ainoat kaupunkeja, missä tää on jo työn kuva ihmisille. Siis herää aamulla, ne käy kerää näitä ihmisiä pois sieltä maasta. Siis joo, tuolla, tuollahan niin kuin... Se työtahti on niin järkyttävät ihmiset. Joo, vaan niin kuin... Tuolla on kyllä toi... Siellä on niitä itsemurhan verkkoja korkeista aloissa siellä saattaa. Niin, totta. Siinä miettii se, että sä olet tehnyt sen päätöksen, että mä muuten tapan itteni nyt. Sä hyppäät, verkko pelastaa ja sit sieltä tulee se corporate kaveri. No niin Jussi, tules nyt täältä ja takaisin hommiin. Sieltä verkot, ei, ei kun menet nyt vaan ja teet lisää. Noin, hyvä verkko. Joo, siellä noissa niinku... aasialaisissa kulttuureissa sitä työn tekemistä kyllä varmasti niin kuin siellä on aika niin kuin iso arvostus siihen ja ovat paineet ja kaikki. Kyllä. Mutta ehkä täällä nytten pikkuhiljaa mennään semmoiseen suuntaan, että ei tarvitsekaan heidän niin paljon tehdä töitä. Ja sen oivaltaminen se, että jos sä teet hommas kuitenkin hyvin, että työmoraali on hyvä, sä jaksat panostaa ja kun sä vielä, tai kun ymmärretään jopa työpaikalla se, että kun työntekijä huolehtii omasta terveydestä, mielenterveydestä sekä fyysisestä, niin se myös toimii paremmin, se on tehokkaampi, ei tarvi painaa 24-tuntisia niin, päiviä. Niin. Ja te saatte sen saman tuloksen, ja kaikki kyllä voi hyvin. Sitähän niin, on paljon kokeiltukin ihan. Kyllä. Niin ja lyhyempiä työviikkoja ja kaikkia tämmöisiä, niin nehän on koko ajan. Mietitään, että miten tätä pystytään soveltaan toimivasti, ettei periaatteessa viivan alla oleva luku kärsi liikaa. Ja sitten myöskin työntekijät voi paremmin ja haluaa mennä töihin, koska se on, siellä ymmärretään heitä. Oikeastaan vaan tietää vielä sen, mitä haluaa tehdä. Että jos niin kuin joku, että myös just saa tehdä vielä sitä hommaa, mikä on niin itselle rakkainta, niin sitä myös jaksaakin tehdä enemmän. Ja se ei tavallaan tunnu enää duunilta, vaan se myös tuntuu vähän niin kuin harrastuksen / työ / normielämä, jos se on niin mukavaa. Kyllä. Tavallaan niin, että sun ei tarvisi periaatteessa käydä edes töissä. Niin, kun se on osa sun elämää, se on niin mukavaa, se ei tunnu enää niin kuin työltä. Kun taas tietää ihmisiä, jotka on tehnyt pitkään duunia ja sanoo, että hitsi, kun olisi voinut aloittaa jonkun uuden uran, niin ne myös kärsiikin monesti varmaan enemmän, kun ei, se työhän, töihin meneminenkin on niin raskasta, kun ei tykkää siitä. Joo. No niin, siis just toi, että se siinä niin kuin myöskin niissä tilanteissa, kun se oma työ vaikka on se oma harrastus, sä tykkäät, sä jotenkin teet siitä sun harrastuksesta työ, niin noissakin tilanteissa olisi hyvä muistaa, että se on myöskin työtä, niin, vaikka totta, se onkin totta, kivaa. Joo, kyllä. Niin kuin, aina kun sä teet työasian, jota sä et normaalisti heti vaan suostuisi, että totta kai mä teen, jee, kivaa. Mutta silti sun suusta tulee, että joo, kyllä mä sen teen. Niin se on heti lisää stressiä ja työtä. Mm. Että tota, jostain se kuitenkin raha täytyy saada, eikä se Suomikaan toimi ihan sillä, että kaikki vaan tekee makaa mitä kotona ja sanoo, että hei, tuokaas, tuet minulle tänne. Vaikka joskus se on hyväkin asia, että tämmöinen turvaverkko siellä on. Mutta se, että jos tilanne on niin huono, että se on parempi vaihtoehto kuin tehdä yhtään mitään, niin, tai siis se, että tehdä vähän, ja silti sä saisit huonommin, niin mehän saatiin, kun meillä oli se, niin kuin, missä mä vähän niin kuin ratkaistiin katsojien ongelmia, niin hieman kritiikkiä siitä, että kun me siellä oli joku tämmöinen kysymys, että onko parempi niin kuin olla menemättä töihin, jos ei niin kuin vastaa omia arvoja. Joo, siellä niin jonkin verran tuli niin kuin meidän suuntaan kritiikki, että me vedettiin niin kuin ehkä siinä johtopäätöksessä niin kuin mutkat suoriksi. Mitä kaikkea siinä oli valmis sanottaan? Mitä sanoitte siinä? No me sanottiin jotenkin,
Mitäköhän me sanottiin? eikö se päätynyt nyt semmoiseen, että olisi hyvä tehdä jotain? Niin. Kuitenkin, niin, joo, ehkä loppupeleissä jotain paremmin. Niin, tai siis silleen, että jotenkin mietittiin sitä, että mitä se sitten nyt hyödyttää, että sä niinku siellä himassa oot. Tai jotenkin, niin, ehkä joo, sanottiin joo jotenkin tolleen. En tiedä sitten, mitä. Niin mitä hyötyä niin sustaa, jos sä oot himassa? Tavallaan niin ihmisenä vai? Ei. Nyt en mä muista itsekään niin tarkkaan, mutta. Joo. Mut kyllä, niin, mäkin siis, tota. Niin. Joo, miten mä sanon? Niin, tuli just tosta mieleen, että tekee niin kuin jotain, niin kuin itse just kun ollut esimerkiksi vaateliikkeessä töissä, niin ihmisiä, ketkä palkataan vaikka niin kuin myymään vaatteita, niin mulla on pari kollegaa ollut, ketkä on sieltä, että pitää vaikka roskikset viedä pois. Niin tämä ei kuulu mun työkuvaan, kun mä oon vaatemyyjä. Viedä roskiksia pois. Niin kyllä kaikkien musta pitää ymmärtää, että kaikissa töissä on jotain asioita, mitä vaan sun pitää tehdä. Okei, toi menee jo kyllä vähän sillä lailla. Ei kun tavallaan, että sä voi olla, niin olettaa, niin kun, että joku tekee, että sun ammatti on tietty, mutta sä et voisi taas joustaa tiettyihin tavallaan niin kun asioihin siinä kyllä työssä. Toi, niin kuin kuuluu siihen työhön, että sä viet roskat siis oikein. Ei kun niin kuuluu, se oli se pointti, jos mä sanoin, että se kuuluu sun työhön, että sä voit alkaa tossa kohtaa, että mä myyn vaatteet, mä en pesä vaikka sen haarukoita täällä takana. Niin kuin tämmöisiäkin ihmisiä on, siis niin mun kaksi kollegaa oli, ketkä on sellainen, että ei tämä kuulu mun työhön, mutta siis mä oon niin kuin, että tähän työhön kuuluu myös muutakin kuin vaan se vaatteiden myynti. Että sun pitää hyväksyä se, että mikään työ ei ole niin kuin täysin sun ehtojen mukaista. Joo. Jep. Että siihen vaan kuuluu kompromissi, ja tämä on hyvin pieni kompromissi kumminkin. Toi on juuri se, että missä kohtaa, no okei, voi olla tapauksia, missä, no toi nyt kuuluu joku roskiksen vienti, se nyt on ihan no-brainer. Niin, just, totta kai just sä nyt näin viet sen roskiksen, koska kaikki just muutkin, se että tää toimii tää paikka, niin se vaatii niin sen, että roskis täytyy joskus viedä. Mutta se, että sit kun lähdetäänkin kysyyn aina pikkasen enemmän, no vähän vielä enemmän. Totta kai, sit koko ajan ding, ja sitten yhtäkkiä sä teetkin jotain ihan niin isoja juttuja, mitkä ei ole ikinä ollut sun sopparissa, niin siellä kannattaa olla kyllä vähän hereillä, että ettei minua hyväksi käytetä tälleen salaa, ehdollisteta, tekee juttuja, mitä ei todellakaan kuuluisi. Kyllä. Joo, siis toi on aika tommonen niin kuin slippery slope niin sanotusti, että se saattaa vähän silleen lumipallona alkaa vyörymään silleen, että no kyllä kaikki muutkin täällä tekee tätä juttua. Joo. No mutta kyllä ei se kyllä itse asiassa ole kenenkään muunkaan työhön kuulu oikeastaan tämä niin, että asia. Miksi kukaan meistä tekee? Varmasti siellä on niitäkin työmaita, missä niinku ehkä vaaditaan ihan siis todella ihmejuttuja. Ja nämä työsopimukset musta kannattaa niinku kiinnittää huomioon siihen. Että mitä kyllä siinä lukee, niin voi aina vedota siihen, että hei tässä ei ole mitään mainintaa tästä. Niin, että heitä, totta kai, että mä oon hoitanut tätä nyt, eli että mites toi palkankorotus, että työtehtävien lisäys, että totta kai, hienosti onnistuu, ja se ei tuota palkkaa, eli se aijaa, no sitten tippuu hanska tässä kohtaa, kiitos. Joo. Mites Iiro, oot sä ollut nyt työharjoittelussa siis? Mä oon nyt ihan töissä. Töissä? Siis mä olin ensin harjoittelussa, ja nyt mä oon niinku töissä. Missä olet töissä? Mä en viitte tässä podcastia hirveästi paljastaa mitään työpaikkaa. Sori, totta kai. Joo. Siis joo, mä just kysyinkin, että ei välttämättä tarvitse siis kertoa mitään, mutta siis jos haluat sanoa jotain töissä, siitä. Ihan nyt töissä ollut. Että. Cool. Nyt oli vähän tuossa vaan ikävä, kun tuli toka työviikko, sitten joudun heti saikulle, kun tuli tämä hirveä tauti. Mutta. Joo. No mutta eikö se kuulu ihan perinteinen? No joo, mutta vähän semmoinen ihke, että toka työviikko ja sitten heti. Mutta ei voi mitään, jos tulee kipeäksi, niin sitten ollaan kotona. Nimenomaan. Ja edelleen, mitä puhuttiin, niin kannattaa ensin hoitaa itseensä aika kotiin. Eikä se, ei tarvitse olla työn sankari, joka menee kipeänä töihin ja sairastuttaa kaikki muut. Joo. Firma kärsii eniten siitä, niin mieluummin se yksi kaveri kuin 10 kaveria. Kyllä. Niin, se ollaan tässä viime aikoina ehkä opittu, mikä on ihan silleen hieno juttu, että ei tarvitse olla niin sankarina, että voi jäädä kotiin, jos on kipeä. Ei. Thoughts. Ja kumminkaan mikään työ ei kaadu niin kuin, tai mikään firma ei kaadu niin kuin yhden kahden viikon niin kuin saikun takia, mikään niin kumminkaan tärkeää tässä maailmassa. Etteikö voisi olla kipeänä siis kotona. Kyllä. Siis mitä väitäksä, että ne vaatteet ei myy itteensä siellä? Herra Jumala, kyllä mun on nyt saatava se vaate sieltä. Mä ymmärrän kyllä yrittäjäkin, että vaikka itse pitää jotain liikettä auki, niin tavallaan silloin sä et välttämättä voi olla. Sun on pakko olla kipeänä töissä, jos sä oot yksin pidettää liikettä auki, että sulle ketään muuta, niin
tavallaan siinä kohtaa se on vähän, että okei, mä menen 1000 euroa miinuksille tai mä menen töihin kipeänä, niin kyllä se pistää miettimään, että se on sääli tilanne joillakin kyllä. Ja pitää tehdä se valinta, että menettääkö rahaa vai riskiaraako terveytensä. Niin, tämä on justiinsa, että mikä on sen hinta, mikä on oman terveyden hinta. Niinpä. Loppupeleissä. Se on ikävä just, jos on niinku tommonen tilanne, että ei oikein pysty joustamaan. Niin. Eikä tuurajaa tai ihan sillä pattitilanteessa. Mutta sitten taas se, että se on myös vähän, voi katsoa peiliä, että jos sä et olisi varautunut tähän asiaan. Niin just mietin samaa, että... Että jos sä et ole ottanut huomioon, että hei, mä voin tulla kipeäksi joskus, että kannattaisiko olla joku backup. What? Niin sitten se on kyllä musta vähän jo, voi katsoa peiliä, että no... Nämä on näitä oppirahoja. Niin. Nämä on. Siis mulla oli pari juttua, mistä mä niinku olisin halunnut oikein niinku puhua tästä, mutta mulla on... Niinku pari tuntia vaan höpötetty. Niin anna mennä vaan. Meidän kommenttiosio kiittää tässä kohtaa. Jes, pidempi jakso. Let's go. Mä oon siis viime aikoina vaan myynyt ihan helvetisti kaikkea mun turhaa tavaraa. Vitsi, se tuntuu hyvältä päästä eroon kaikesta semmoisesta niin kaapeissa lojuvasta tavarasta. Me oltiin just Eetun kanssa semmoisella kirpparipäivällä, missä oli siis siellä oli ihan sikana niin kuin väkeä, niitä pöytiä. Ja kaikki saakelin jutut mä myin, mitä mä sinne vein. Oikeesti? Vitsi, okay. Se tuntui mitä kaikkea hyvältä. Sä veit sinne? Kun mulle tulee aina sellainen olo, että okei, mulla on selkeästi niinku juttuja, mitkä menee. Mutta sitten kun mulle tulee se peruskirppari, missä on jotain pirun vanhoja DVD-elokuvia, joku sukkapari, missä on pari reikää, ja sitten siinä on joku takki ja vanha jallu ja jotain tämmöisiä näin, mitä siellä on. Niin. Siellä oli kyllä paljon niitä myyjiä, kyllä. Niitä oli siellä todella paljon. Mutta meilläkin oli just noita niinku vaikka pelejä. Meillä oli kauhea kassi täältä jotain vanhoja Xbox One-pelejä vaikka. Okay. Joku kaveri tuli, sanoi, että siis siellä oli varmaan oikeasti 30 peliä. Joo. Se otti sieltä, hei, paljon tää koko kassi maksaa? Se osti ne kaikki pois. Kova. Viimeisen kaikki päälle. Pois. Nyt pakko kysyä, että mikä oli myyntihinta? Se oli varmaan 30 euroa tai jotain. Nyt oli kyllä halpa. Niin, toi on kyllä maksapalon mitään. Siis se maksaa ihan muutamia euroja per peli periaatteessa. Mulla ei olisi, eli se olisi sopivaa konsolia ja mä olisin silti ostanut 30. Nyt. Joo, se kaveri vaan, ja siis se on kyllä tuolla, siis se oli ihan hullu meininki. Me ollaan joskus ennenkin oltu tuolla myymässä. Ja missä se on? Missä se on tapahtunut? Se on tässä lähellä semmoisessa isossa hallissa. Ja hei, onko se joku parkkihalli? Ei, se on vähän semmoinen jalkapallohallimainen. Ah, se on sitten eri, okei. Okay. Joo. Ja siis mulla oli siellä varmaan 10 takkia, josta mä oon kuvannut mainoksia. Semmoisia niin kuin erätakkeja myin ja sitten erävaatteita ja kaikkea tämmöistä, mitkä on jäänyt mulla vähällä käytölle, koska on sit pitänyt kuvata jostain muusta tuotteesta se niin kuin mainos. Kaikkea tuommoista niin kuin vaatteita oli jonkin verran. Joku nainen osti multa 5 takkia ja 5 housua. Mitä vittu? Se otti semmoisen Ikea-kastillisen niitä vaan messiin. Ui juma. Sitten mä myin 2 puhelinta. Tosta tommonen Android-puhelin 40. 30. Niin siis, sinne vaan meni. Siis sen mä oon huomannut, että vitsi, joidenkin puhelimien arvo laskee ihan helvetin nopeasti. Sulla voi olla viime vuoden Android-puhelin. Sä saat siitä 1/5 mitä sä oot siitä maksanut. Helposti. Siis jos sä oot vuosi sitten ostanut jonkun kalliin Android-puhelimen, sä saat siitä ehkä 1/5 mitä sä oot siitä itse maksanut. Niin kuin se on kyllä hullua. Mä oon tori... Ja kun sulla on ollut lippulaivamalli vielä. Kyllä, kyllä. Se Average, joku torikäyttäjä, se ei tiedä, mitä ero on sillä, että siinä on 12 gigaa ramia ja 256 gigaa, kun se saa tuolta kaupasta 200 uuden Android-puhelimen. Jep. Ja se miettii, että se on sama puhelin. Joo. Käytännössä. Mulla on niinku tässä ollut samaan aikaan niinku ihan jäätävät torisäädöt. Ja siis tää yksikin kaveri, mä oikein pistin mun someen tota noin. Mä taisin lukastaa se, oli aika hyvä keskustelu. Siis tää, mä pistin siis mun jonkun vanhan iPhone 11 Pro, 256 gigaa. 450 mulla oli siinä pyynti. Ja joku tuli, että tarjoan 350.
Sitten mä vastasin, moikka, sopiiko 410 sisältäen mahdolliset postikulut? Sitten se vastasi, sopiiko nouto ja 370? Nouto sopii hyvin 390. Miltäs kuulostaa? Sitten, kaveri on tarjonnut jo 370. Hmm. 350? Kysymysmerkki. Joo, joo. Sitten mä sille, tarjosit jo 370. Ensimmäinen 350. Sitten mä sanoin sille, että unohda koko homma. Joo, hyvät sanoit. Sen jälkeen mä menin saman tien Swappielle, joka on siis semmoinen, tiedätkö, iPhoneien tämmöinen niin kuin kierrätyspalvelu. Vedin sen semmoiseen niin kuin automaattiin, mikä vaan imasi sen sisään, ja siitä vaan rahat tulee seuraavana päivänä tilille. Ihan sama, vaikka on vähän vähemmän siitä, mutta siis tuommoisten tinkaajien kanssa menee vähän niin kuin huuruun. Mutta mä pääsin kostamaan tälle kaverille. Okay. Mulla oli toinen puhelin myynnissä, joka oli OnePlus 9. Ja se sama kaveri tuli mulle taas tinkailemaan. Siis tää kaveri, mä 250 siitä pyysin. Siitä puhelimista, joka on viime vuoden huippu, joku tiedätkö Android-puhelin. 250 pyysin. Sitten tää tuli vielä, että niin kun, mä tunnistin tän nimen. Tää kaveri tulee selittää, onko vielä, sopiiko nouto tänään. Sitten mä olin sille, että hetkinen, ootko se sama tyyppi, joka yritti iPhoneista tarjota vähemmän, mitä aluksi sovittiin. Tää kaveri on sille, että mitä? Sitten mä menin sinne vanhaan iPhone-keskusteluun, estin sen, katoin, että onko se tää sama tyyppi, joka nyt pisti mulle viestiä, koska siinä oli pieni mahdollisuus, että se on eri tyyppi. Ja se oli se sama. Sitten mä pistin sille screenshotin siitä meidän keskustelusta. Sitten tämä kaveri on niinku ihan, että what? Ja sitten, että mitä sitten? Niin mä sanoin sille sitten, että että sille niinku vielä satasen kalliimmalla lähtee, mitä mä pyydän. Että se oli mun ensimmäinen pyynti. Ja aivan niin, että nyt pistetään vielä tosta. Joo, joo. Sitten tämä vaan kyselee täällä, että oletko normaali ollenkaan? Sitten mä niinku pääsin kostaan tälle kaverille. Sitten mä sanoin, että kunhan vittuilen, toivottavasti jatkossa osaat itse pitäytyä tarjouksessa, jos jotain lupaat, nyt varmasti ymmärrät, mitä ärsyttävää tuo on. Mä olin kunnon toripersen reikä. Siis näitä, se on aina kun mä pistän johonkin someen torista, kirppareista, mistä tahansa, niin aina siis tämä herättää ihan valtavasti keskustelua. Siis se on aivan mahtava palvelu. Siellä saa hyvin usein kaiken kaupaksi kyllä. Aina joku ostaa sen jonkun. Etenkin tuommoinen elektroniikkakirppareilla menee ihan super hyvin. Se on jännä. Siis mä menen paljon Marketplaces Facebookissa. Joo. Niin se on huvittava siis. Mä veikkaan, onko tätä suomalaista ajattelua. Mä myin siis mun vanhaa pesukonetta, mikä oli tosi toimiva. Eikä 50 hinta. Mä saan sen vaan muuton alta pois. Joo. Ei yhtään viestiä. Mä pistin 30. Yksi pisti viestiä, mutta sitten se katosi. Mä pistin, okei, 10 €. Jonkun on pakko vaan hakea se. Joo. Sitten mä pistin vielä siis, olisi kuullut vaan joku siis oikeasti, nyt mä en muista tarkkaan, varmaan kuin 5 €. Että vaan mä saan edes tyyliin kahvin ostaa siellä. Ei mitään viestiä. Sitä pistin vaan, että okei, ilmatteeksi. Niin jumalauta mun räjähti Facebook Messenger. Kymmeniä viestejä tunnissa vaan. Mä haan nyt. Sitä mietin, että mikä niinku, että 5 € on se hinta, niinku, että ei se ole niinku mitään pesukoneesta, mutta heti kun se on ilmanen. Niin ei kuule, se on eri. Sitten se voi olla ilmatteeksi. Niin, ilmaiseksi. Ihan käsittämätöntä. Ihmisillä saattoi olla se käsitys, että se ei välttämättä toimikaan, koska se oli niin halpa. Olisit pistänyt 100 €. Se voi se olla, mutta mä kyllä siinä. Se on ollut hyvä kone, koska se maksaa niin paljon, sun on pakko toimia. Oh. Mutta taas ilman, eikö se olisi tarkoittaa, että se voisi rikkikin silloin? Niin. No. Niin. Toi, vitsi, siis sen on itse huomannut, että oli se mikä tahansa hinta. Vaikka siis ihan vaikka se 5 €, niin joku tinkaa siitäkin. Joo, totta kai. Kyllä, 2,50. Joo, siis kyllä. Siis just tämä kävi siellä kirppareilla. Meillä oli yksi semmoinen tuote, joka nyt trendasi vähän aika sitten. Semmoinen boxbollen. Tekin kokeilitte sitä itse asiassa täällä. Oo. Se oli se semmoinen pallo, mikä pistetään pannalla tähän näin kiinni. Sitten sä nyrkkeilet sitä. Semmoinen punainen pallo. Se on vähän, se on aika koukuttava semmoinen vähän niin kuin lelu tai haaste tai mikä nyt onkaan.
Joo. Se oli siinä meidän kirpparipöydällä Eetun kanssa, katsottiin sitä, että no pitäisikö laittaa päähän toi? Menisikö se sitten, jos vähän tässä demoisi sitä? Sitten mä pistin sen päähän, 2 nyrkin iskua. Heti. Joku osti sen. Eetu huusi sille, 3 euroa siitä. No 2 osta heti. Pakko vähän. Kahdella. Sitten jonkun tyypin kanssa oli iPhonein joku laturi. Siis ihan Applen oma, tiedäkö, kunnon hyvä laturi, mikä maksaa varmaan 50, kun sä ostat sen Apple-kaupasta. Mä olin sitten 5 euroa. 2 euroa. 3 euroa. Onko se joku tänne voittojuttu? Ei. Mä pidin mun pääni, että 5 euroa mä siitä haluan. Kyllä se sitten taipui. Joo. Mutta aina vähän, oli se sitten euro tai pari, aina tingataan. Oli se ihan mikä tahansa summa. Mutta mikä sen hienompi dopamiiniryöppy, kun sä itse sanot, että ei kun se 3 euroa. Ja sitten että okei, ja jumalauta mikä diili säästiin. Minä tinkasin. Ja mä näen sitä siis päivittäin, kun meillähän Veikon kone, me ei ollut varsinaisesti mikään gigantti, että kun sinne meet tinkaa, niin ne nauraa sun pihalle. Ahaa. Mutta se, että meillä pystyy sillä, että hei okei, sitten tsekataan nyt tosta vähän, että meillä on, että tehdään oikein hyvä kauppa, että me pistetään vaikka sulle tosta vielä pikkasen halvemmalla, että nyt oli hyvä erä tuossa noin, niin saat vähän vielä bonuksia pikkasen vielä pois. Okei, asiakkaalle tuli hyvä mieli, me saadaan kauppa kiinni, kaikki toimii, mutta sitten kun tulee nämä oikein himotinkaajat, ja mä sanon, että tämä on niin tiukka tarjous, että me, siis kun tästä ei jää niinku mitään talolle, ei yhtään mitään, että voi olla, että jopa miinuksella mennään. Että nyt ei pysty tinkaan enää. Ei, valehtelet. Kauppamies niin aina sanoo. 50 vie pois. Siitä niin. Se kun otat vaan. Ei kukaan huomaa. Sä otat 50 pois, mutta ei voi. Että mulla on kengän kuva persuuksissa sen jälkeen, kun pomo kuulee, että mä oon täällä heittänyt jotain ihan omia hintoja. Poika. 50. Oho, kaveri, kyllä sä joudut varmaan noitten kanssa vähän säätämään siellä. Ne on ihan mukavia, mutta niillä täytyy olla samalla lailla niin kuin säkin, että pitää vaan päänsä, että hei, että jos et sä haluat tai tarvii, niin meillä on halvempia tuotteita olemassa, jos sä haluat. Tai sitten sä vaan et saa tätä tuotetta, että se on toinen vaihtoehto. Mä jätin kerran yhden kaverin, että okei, jää miettiin, tää on tarjous, ja siirryin seuraavaan asiakkaan, rupesin palvelemaan sitä, niin se jäi vaan katsoa mua siihen suu auki ja sanoo, no mä autan sen sitten. Joo, kyllä aina ottaa, noniin, ostaa kumminkin vaikka. Joo. Ei se ole siitä kiinni, niin, mutta se on vaan sitten halu pikkusen puskea. Tai sitten mä menen kattoon kilpailijalta. Mä sanon, että mä tiedän, että se on siellä 50 kalliimpi. Minä sen tarkistin äsken. Minulla on Google täällä auki. Ja sitten se on, että jaa. Sitten se jää taas siihen. Mököttään, että millä hemmetillä mä nyt saan tämän hinnan laskea. Et sinä saa. Se on se. Ei me keksitä näitä, päästämme näitä hintoja. Se on niin kiva, että päästä semmoisesta turhasta krääsestä eroon. Niin se on niin hieno tunne. Ja sitten monesti kyllä on semmoista tavaraa, että no ehkä mä joskus vielä tätä käytä. Paskan marja. Et sä sitä käytä. Sä laitat sen, on niitä, kaikilla meillä on se yksi kaappi, mihin sä laitat. Tai joku yksi laatikko, mihin sä laitat mukaan. Sen jonkun hemmetin laitteet, joo, tää on tärkeä, tää pitää säädettää ja tää, kyllä mä tätä joskus vielä käytän. Et sä käytä. Ei. Mulla on jo muutosta toiseen yksi semmoinen häkkivarastolaatikko, siellä laitan kirjoja. Mitä mä niillä teen? Ei ikinä luen. En ikinä tule lukea niitä, mutta en mä niistä silti, mä en niistä luovu. Hyvänen aika. Se on seuraavassa ja sitäkin seuraavassa talossa vielä, kun näitä, toivottavasti tähän laatikkoon ei joudu kuntoiluvälineet sillä lailla. Kyllä minä tuota kahvan kuullaan tuossa heiluttelen kohta vielä. Mä oon sen tässä salille alkanut taas käymään. Niin. Oh, pitäis kans. Se on very good. Ja mä myin Petterillekin tosta nyt Pleikka Nelosen kanssa. Totta. Mä oon kuule, siis tästä oli puhetta jo kesällä. Niin oli. Että mä haluan ostaa sen 150, eikö ollut? Varmaan jo. Oli 150 euroa. Mulla on todistuaineisto täällä. No niin, hyvä. niin, siis kesällä puhuttiin, nyt mä pistin, okei, nyt mä haluan ostaa, että tulee talvi, niin saakaa pelaamaan. Ja mä oon 4-5 vuoteen pelannut siis mitään. Ehkä kerran Xboxi jossain friendin luona, mutta siis en oo pelannut. Mä oon 2 viikkoa käyttänyt oikeasti melkein. Mä oon kattonut koko aika PS4-pelejä. Ja mä niinku tiedä muuta kuin Crash Bandicoot, kuin Final Fantasy. En mä oo pelannut, niin mä en tiedä mitään uusia pelejä.
Holy shit, mikä tilanne. Red Dead Redemption tai joku käteen sillä, että katoppa no, tosta. Siis mä tiedän, mitä siinä tapahtuu, mutta niin kuin, mä oon niin ostamassa sen ja sitten Last of Us. Oi vittu, se on hyvä peli. Mä oon se ykkösen mä ostan, sitten joku Frontier, joku, musta mikä se oli. Siis, mutta anyway, mä oon siis ollut ihan, siis niin kuin, koko viikon miettinyt vaan PlayStation, niin mä saan sen tänään. Mä saan tänään joo, sen. Joo, tossa se on. Niin, missä se on? Tuolla se on. Onks toi? On, se siellä on kans VR-setti sulle. Miksi se on tuolla niinku vääntynyt? Ei ole vääntynyt. Mä siis vaan... Se on ihan tyhjä. Ei oo. Harrattuna muru se joo. Se on tuolla sen takia, mä pistin sen tähän kiinni ja tyhjensin ja katsoin, että se toimii. 120. Voi vittu. Vaino. No ei kyllä, joo. Ei 150, mulla 120, okay, käy. Ei 150, mulla sovittu. Mä pidän kiinni siitä. Nyt Petteri, sitten kun sä sen joo virittelet, niin se VR-lasit päähän ja Beat Saber-peli. Joo, vittu sitä Beat Saberia, niin se ei tarvi on salilla käydä. Ai niin, se on se, kun musiikki tulee. Joo, on. Joo. Mä oon miettinyt sitä Resident Evil-hommaa. No. Oh, joo, jos vaan uskallat. Kun, uskallat, kun niin jengi pelaa sitä, mä oon kattonut videoita, mä oon niin kuin, ei jumalata, toi on niin kuin deepia. Pleikka neloselle niin kuin varmasti, nyt kun tulee tiedätkö noita jotain, tulee joku ale, niin niitä saa varmaan tosi halvalla myöskin niitä pelejä. Kun Last of Us myytiin, se on 17 euroa gigantis. Joo. Se ei ole paha, siis se on ei tosi hyvä peli. Joo, sen mä oon ihan varmaan se kakkonenkin ostamassa oli mun mielestä hyvä. Vähän eri. Oi, Ensi viikolla. Siellä saattaa olla niitä alle 10 euron tai joskus voi olla jotain alle 5 euron pelejä, niin siellä löytyy ihan sika hyviä. Pikkuisen vanhempia julkkareita kestänyt ajanhammasta erittäin hienosti. Sieltä vaan. Joo. Parikymppiä sijoitat, sä saat joku 4 hyvää peliä ja siinä onkin sitten jo tekemistä vaikka kuinka pitkäksi. Sitten tämä Final Fantasy 7 remake. Joo, ehdottomasti. Final Fantasy fanina, niin Klaudi. Kyllä. Viimeinen fantasia. Kyllä. Mut silti on 7 niitä. Mitä? Final viimeinen fantasia 7. Ville. Monta niitä on? Niitä on 16 tulossa. Eikö se ole 16? Nyt koska se viimeinen sit on? Koska se on se vitun viimeinen? Se on fantasia. Se viimeinen. Nyt on viimeinen fantasia 16. Mä haluan työntää rillit syvälle päähän. Mä haluan kertoa tästä tarinan, mistä se johtuu se nimi. No. Aha, tiedätkö sä, pelistudio, mikä teki tätä, ne teki siis pelejä, joitain muita kuin Final Fantasy. Ne ei menestynyt ihan kauhean hyvin. Heillä oli viimeinen rupeama mahdollisuus tehdä, että he päättivät, että he tekevät yhden pelin. Jos se ei breikkaa, niin se on siinä. Ja he synnyttivät viimeinen fantasia-pelin. Oikeesti? Ja se breikkasi ihan vitusti. Siis Square Enix vai? Kyllä, tämä on for real. Ja sen jälkeen Final Fantasy on tehty pikkasen monta kertaa. Mistä Emppu repii näitä sen faktoja? Sillä on aina tämmöisiä jotain ihme. Niin knoppi. Tämmöisen, mitä ei kuka. Siis jälleen kerran, mä luulin, että mä en ikinä tee tällä tiedolla mitään. Ja näin vain. Päästiin nyt aiheeseen. Mutta vihdoin yes meillä on podcast, jossa pääsit. Tän kun heität baarissa, niin saa neitsyyden takaisin. Joo, kyllä. Mä lauti. Ei kukaan innostu tarjoon edes juomaan. Ai. Ei no, auta muuta kuin kasvattaa, avata tukkaa ja pistää nuskapussi huuleen ja olla se kiekko. Ja väriä mustaksi. Joo, ja mustaksi. Heti. Tussilla. Nyt. Noin. Pitäisikö meidän päästä Petteri pelaamaan pleikkaa? En mä pitää huomenna tällä. Mulla on pelejä vielä, mitä vittu mä pelaan. Mutta mennä ostamaan ne pelit ensin. Petteri rupeaa striimaan sieltä täysiä, niin mä menen heti. Joita katsotte jossain Twitchistä, jossa yhtäkkiä aika tulee sinne. Aika nousee ja trendaa. Royal P. Pistät sinne TikTokiin liven, siellähän ne nykyään striimaa kuule. Oh, Royal PS4. Mutta kun sä tarvii se 1000 seuraajaa. Aivan. Nyt kaikki auttamaan. 1000 seuraa, mä lupen tekee liveä. No niin, nyt saat. Mä tarvin enää 930 no niin, jotain. Petteri, nyt saat shoutout sun somet, jos no niin, Peter Aleva Juhan, 1000 seuraajaa huomiseen mennessä, ei ku, niin huomiseen, koska tuleekaan ilmi. Joo. Pitää olla 18,
sitä vitsin uskaltaa katsoa. Se on semmoinen niin varoituksen sana vaan nyt kaikille. Kova suositus. Mutta mä teen peli, pelistriimejä. Se on ihan mitä helvettiä. Niin, eikö sä just sanonut, että kun sä menet töihin, niin sä tykkäät pukeutua työasuun? Ei muuten oo. Tuommoista muuten oo. Mä pelaan samaa tai Crash Bandicootin. No niin. Tästä oli taas ihan todella niin kuin jotenkin mentiin ihan ihan. Hyppäs nopeasti toiseen päätyyn. Heti kun saatiin tääkin kaveri tänne näin taas. Niin. Täysiä. Anteeksi. Mennään ihan ihan. Mutta aika lapaset. Pitkä setti tuli taas. 2,5 tuntia näyttää tuon. Aika hyvä. Kyllä. Kello. Vitsi, siis tää oli kyllä hyvä setti. Aha. En ole taas nauranut vedet silmissä hetkeen aikaa mitään. Tämä piristi päivää. Iltaa, yötä. Siis yömyöhä on aina piristys. Yömyöhä. Meidän pitää oikeasti vetää joku yömyöhä joskus. Silleen niin kun silloin kun Petteri pelaa, niin vedetään Crash Bandicootin läpi. Yömyöhä. Oho. Mä voisin auttaa siinä, mä oon siinä maagina. Niin mikä se uusin on, mikä tuli just? Eiku siitä kolmosesta tuli uusi versio. Nelosesta, siis Crash Bandicoot 4, It's About Time. Niin, joo, just toi, joo. It's About Time. Joo. Aurora pelasi sitä mun kanssa. Eka kenttä melkein itse läpi. Mä olin ylpeys. Se on vaikea peli. Ja Aurora vaan ottaa sen. Se ei siis ikinä pelannut kunnolla. Okay. Se vaan opetteli niinku puolessa tunnissa ne kontrollit. Ja se vaan niinku hakkasi niitä tyyppejä hyppiä. Mä sanoin tuplahyppuun X-stä ja tosta slaidaa ja meet ja tiennät. Ja sit mä näin samoja tunteita kuin itsessäni. Se ei onnistunut, se tippui johonkin rotkoon uudestaan ja rotkoon. Sitten sellainen tärinä vaan, ja se vaan puristi sen ohjainta, ja sitten nyt mä menen tämän läpi. Ja sitten se on taas vaan lisää. Ja okei, jossain kohtaa ihan lopussa se ei päässyt, sitä meillä loppui vähän kuin aika. Hermo meni täysin, hyvä että ei ohjaa lentänyt, mä sitten jaha. Nyt mä tiedän, mikä tää vaihe on. Nyt pistetään konsoli kiinni ja yritetään uudestaan. Anteeksi. Siis tässä on vittu räkää tässä mun mikissä. Ihan helvetistä. Mitä mä oon täällä? Mä oon tuhissut niin kovaa näille meidän jutulle. Tässä on ihan jäätävä räkäklimppi. Hyi helvetti. Näkyykö se? En mä nähnyt sitä. Itse. Joo, toivottavasti kukaan ei nähnyt. Tästä ei näy vaan aikaan mitään. Joo, nyt kaikki backtrackkää lähetyksen kattoo, että onko millä räkäliä siellä. Joku tekee koosteen niistä. Räkäliä timestampi, missä räkä lensi. Mikä oli niin hyvä juttu, että tää oli ihan räässä tää. Siis se ei ehkä, toivottavasti se ei näkynyt ihan kauhean. Ville vain räki podcast. Kauheas kaarassa. Ja me oltiin ne kipeitä. Kyllä nyt, Ville, nyt näyttää pahalta. Joo. Kohta rupeaa lima irtoa. Oi. Mut joo, Crash Bandicoot, se on vaikea peli. Ja siis tommoset niinku nuoret kyllä. Miten sitä nuorena niin kuin osasikin pelata pelejä niin paljon paremmin? Mm. Ja sillä pleikkari ykkösen ohjaimella, mikä on aivan, siis se ei ole ihmisen käteen suunniteltu. Ja ne on ihan saakeli vaikeita, semmoista vanhat pelit. Mitä niin vanhempi peli, sitä vaikeampi se on monesti. Ja ei muistikortteja eikä seivausmahdollisuutta. Niin jos sekin. Kuolet, niin deal with it. Aloita alusta. Joo. Tästä mahtuu joku muutaman pelin just niin kuin, muistimäärä. Siis tuo Pleikkari 1 muistikortti, kun se mahtui joku 4 tai 5 pelin. Se, mikä, montako megaa, se oli 3 megatavua, taisi olla sen tilavuus. Joo. Jotain ihan naurattavaa. Joku kikkaili Pleikkari 2 kanssa sillä lailla, se oli avannut sen ja se oli ottanut sen kovalevyn sieltä, kiinnittänyt sen tietokoneeseen, ladannut romitiedostona kaikki pelit, mitä Pleikka 2 on, suoraan sinne ja pistänyt sen kiinni. Se koko interface, millä se toimii, muuttui. Mutta se pystyy pelaamaan kaikkia pelejä suoraan sisältä. Mitä ihmettä? Amazing. Ultimate Pleikka 2. Mä muistan, että jotkut siis häksäs niitä pleikkareita siten, että niillä pystyy poltettuja pelejä pelaamaan. Joo, mulla on Pleikkari 1, mulla ei virosta haettui. Mun naapuri teki sitä. Ja se aina sanoi, että Emppu, sulla oli toi uusi Mortal Kombat. Mä ajattelin, niin on. Voitko lainata sitä päiväksi? Sinä vaan poltat sen itsellesi. No vähän. Vähän poltan sen. Saat takaisin kyllä, mutta otan nyt sitten. Ja siellä sitten Mortalia väänsi. Kato, tälleen vaan toimii. Mä täältä näin. Tuli pelit. Ja mitä hän on maksanut? Joo, kiitos. Kyllä sitä tietokoneellakin tehtiin. Sitten olin jotain crack keygen ja crack jotain juttuja.
että niin kuin vaihdettiin se joku exit-tiedosto tai jotain. Joku korvattiin niin kuin sillä, joo. Tätä tehtiin. Okay. Mutta tämä on ollut opiskelua niin kuin tietokoneiden alalla. Sen takia säkin oot niin taitava noiden kanssa, kun on vähän crackailtu. Crackattu, aina joo, crackattiin. Ja se oli joku ihme keygen. Se oli tavallaan niin kuin generoitiin se joku koodi, millä sen pelin sai auki ja kaikkea tämmöisiä. Sarja numero avain tai joku tämmöinen. Onko on, mutta hei, nyt pitää äkkiä katsoa, että onko rikos valintunut. Mutta paras oli, kun LimeVirestä pystyit lataamaan itsessään se LimeVire Proon ilmaiseksi. LimeVirellä. Pystyvää. Joo. Se oli häkseistä häkseen. Nyt on big brain moment kyllä ollut. Ai saakeli. 500 IQ. Ai. Noin. Ja bro. Mä kanssa nyt myönnän, tai en myönnä mitään, mutta siis joskus minun koneelle mystisesti tuli Doom-elokuva. Se oli kyllä jotain. Oliko se Doom-elokuva? Se oli kyllä et jotain muuta mikään Doomia. Se oli kyllä hyvin jotain, en tiedä mitä oli, mutta en ehkä viitti sitä sanoa. They brought the D in Oom. näin voi sanoa kyllä. Ai. Mutta onneksi on nykyään mennyt kaikki tämmöiset asiat eteenpäin, eikä varsinaisesti tarvi latailla niin mitään. Siis, joo, itse asiassa, nyt kun sanoit, niin ei ihan kamalasti, kyllä. Kukaan semmoisia enää käyttele, kun avaat vaan suoratoistopalvelun ja enjoy this. Mm. Niin, totta. Siitä vain. Mikä on e-mulle, mikä se kolmas oli? DC+. Niin, DC+. Vanha kun on e-mulle ja Razorback-server. Mitä onko se kuin DC? DC++. E-mulle oli joo, ja sitten just LimeVire ja joo. DC-tä mä ikinä oon saanut käyttää. Eikö LimeVire ollut vähän niin e-mulle? Mä käytin e-mulle kanssa. Eikö se pitänyt aina liittyä se jonkin ryhmään? Johonkin serveriin tai johonkin palveluun. Serveriin, joo. Mä muistan vielä, yhden nimi oli Razorback, mä muistan. Aina siihen pitää samaa serveriä. Oli! Aha, se on taas online, on niin let's fight in go. Olikin. Se on Razorback. Mä muistan, se jäi mun mielestä ikuisesti jäänyt. Polttu tuonne jollekin sarveiskalvolle. Razorback ihan taas let's fight in go. Se oli muuten paras, vittu. Mistä sä muistat? Siis mä en tiedä, mulla on vaan jäänyt sen mieleen, että Razorback-serveri siellä oli. Legend. Oi. Aika on. Kohta meillekin tulee niitä huijauskirjeitä, mitä osalle ihmisiä tuli siis. Siis tosi monelle on lähetetty niitä sillä, että hei, maksa 10 000, oot lataa. Ah alun. Joo, mä oon saanut kans. Ootko? Siis sähköpostia näitä. Mä oon saanut. Mutta siis tullut ihan kirja. Ai, ihan postiluokasta. Ihan postiluokasta. En mä oon saanut. Hyi saakeli, toi on muuten kuumottava, kun oikeasti kirjat tulee postilaitikkoon, että me tiedämme, että sinä olet tehnyt. Nyt. 10 000 hit. Joo, siis sitä on. Vähän poliisien kuvia siihen ja kaikkia tämmöisiä pelottelua. Et me haastetaan sitä oikealteen muuten. Niin. Siis joku tämmöisiä kirjoja on tullut. Se on kyllä vähän kuumottavaa. Kyllä jos postiin tulee, niin kuin siinä tulee se, että okei, se tietää, missä mä asun. Se on niin paljon niin lähempänä, niin kyllä siinä moni varmaan. On. Mä tiedän tapauksen, kun tämmöinen vanha rouva tuli just tämmöisen kirjeen kanssa, missä oli sanottu, että tota, tai sen puhelin oli saatu ihan jotenkin mankeliin. Puhelin oli jumissa. Se oli hakkeroitu oikein huolella. Siihen puhelimeen oli tullut kuva, Suomen poliisivoimien joku logo, Sauli Niinistön kuva luonnollisesti, ja tota, kaikkia muita tämmöisiä. Sitten siellä, että olemme saaneet todisteita, että sinun puhelimellasi löytyy arkaluontoista materiaalia, mikä ei ole, että sinun tili on lukittu ja maksa kuukaudessa joku 100 € tähän näin, niin sä saat sen tilin auki ja näin. Ja tota. Tämmöinen huijaus homma. Joo, se oli ihan pulassa sillä, että mitä mä teen tämän puhelimen kanssa, että nyt tehdään sillä, että se nollataan ihan täysin tämä puhelin. Että sieltä kaikki pois ja lyöt sinne vähän virustorjuntaa perään ja etkä käy ihan kaikilla sun sivuilla. Etkä hyväksy kaikkia arvontoja, mitä sä näet. Mitä? Eikö tätä Ask Toolbaria saakkaan asentaa? Mitä? Mä oon taas voittanut iPhone. Mitä viittää? Jumalati, 3 kertaa tänään. 3. kerta viikossa. Ui saakeli. Lähetä vain luottokorttitietosi, niin lähetämme sinulle tämän puhelimen. Kyllä, tänne heti. Vittu tänne nyt. Mutta tinkaan siitä 0,5 euroa vielä. Kyllä. Pahvakko. Te helvettiä, sä oot ilmaiseksi. Oi ei. Kyllä se puoli ilmaiseksi.
Puoli-ilmaiseksi pitäisi sanoa kyllä puolet siitäkin vielä. Oi oi. Hei. Oi oi. Olisiko nyt aika päästä? Kaveri haukottelee täällä niin makeasti, että nyt on... Tulee hyvä uni tänään. Mä menen nukkumaan siis vasta 12 päivällä ihan tiedoksi. Mä heräsin 7. Joo joo. Mä oon yötöissä. Mä oon kaikussa yökerhossa. Niin. Meni vähän myöhäiseksi, kun me jätin sitten vielä istumaan sinne iltaan. Niin. Sillain. Niin siksi mä oon vähän väsynyt, mutta kyllä se tästä. Hän on yöeläin. Kyllä. Hän sopii silloin myöhään täydellisesti. Kyllä. Lepakka. Hei. Kiitos Petteri. Kiitos. Kiitos kaikille katsojille ja anteeksi, kun olemme tämmöisiä sairastelijoita ja emme pysy aikatauluissamme ja kaikkea, mutta kyllä tätä aina sitten tulee kuitenkin joskus. Tulee. Kyllä, kyllä. Siellä edellisen videon kommenteissakin vähän huudeltiin, että missä jakso, mutta nyt tuli spesiaali pitkä, niin ehkä tällä saadaan vähän anteeksi. Ehkä, toivottavasti. Kiitos, että katsoit. Kiitos. Moro. Ciao.